Okei, no niin. Tervetuloa kaikille tähän sote-uudistuksen ABC ensimmäiseen koulutustilaisuuteen. Ja näitä on tarkoitus järjestää useita tämän vuoden aikana. Ja jokaisella niistä on oma erityisteema tämän aiheen laajuuden takia. Mutta tässä ensimmäisessä yritetään kartoittaa vähän niin kuin tämän koko paketin sisältöä, eli yleisesittelyä tästä kokonaisuudesta. Ja tosiaan mikit on käytössä sen takia, että tuolla on muualta Suomessa niin webcastingin kautta toimittajia kuulolla. Ja ensimmäiseksi perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehula valottaa teille tämän sote-muutoksen etenemistä juuri nyt. Käykää vaan hakemassa täydennystä kahvia täällä sitten aina kun haluatte. No niin, tervetuloa tähän tilaisuuteen. Ja kun otsikkona on ABC, niin mä aloitan todellakin A:sta. Ihan A:sta. Ja syystä, miksi mä teen sen, niin se liittyy erään kolleganne puheluun itsenäisyyspäivän jälkeisellä viikolla. Se puhelu alkoi, no nyt se sote on taas perustuslakiongelmissa. Ja sitten kun oli kuitenkin hetki aikaa ennen kuin piti vastata kysymykseen, niin aika pian selvisi se, että se liittyi se sote- ja perustuslakiongelmat siihen, että eduskunnassa oli terveydenhuoltolain muutos, ennen kaikkea 45 pykälä, jossa määritellään meidän sairaaloita ensi vuosikymmenelle. Ja kun ollaan A:ssa, niin tänäänkin kaiken keskellä, ja tätä tavaraa on todella paljon. Mulla on tuolla kassissa mappi, missä on pikkusen vajaa 1000 liuskaa tekstiä, joka on lähdössä tämän kuun aikana eduskunnan käsittelyyn. Maakuntalaki, maakuntien rahoituslaki, jossa pääasiana sosiaali- ja terveydenhuollon rahoitus ja sitten sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaki. Ja näiden lakien lisäksi 31 muuta lain nimikettä. Siellä on isoja ja pieniä asioita. Ja se, että kun niitä lain nimikkeitä on tällainen määrä, niin siellä on myös eräs laki, jossa muutetaan yhtä sanaa. Tai toinen laki, jossa kohtaa, missä laissa on lukenut kunta, kirjoitetaan myös sana maakunta. Mutta se on aika tuhti nippu, vajaa 1000 liuskaa tekstiä. Kaiken keskellä, kerta toisensa jälkeen, ja mä oon nyt taas palannut, ne jotka on teistä kenties mua joskus aikaisemminkin kuullut, mä oon itsekin taas viime aikoina palannut ihan peruskuvaan, jonka mä piirrän tuohon toiselle sivulle kohta. Asia, jonka kanssa täällä askarrellaan, siis pitääks mun, mä haluaisin olla täältä pöydän takaa pois. Asia, jonka kanssa täällä askarrellaan päivittäin, voi sanoa, että päivittäin. Sen lisäksi, että on lainvalmisteluprosessi monellakin eri polulla menossa eteenpäin, niin on se, että miten me kyettäisiin kertomaan tavalliselle ihmiselle, sille palvelun tarvitsijalle, mistä tässä on kysymys. Mä en vahingossa aloittanut lauseella itsenäisyyspäivän jälkeiseltä viikolta. Sote on taas törmännyt perustuslakiongelmiin. Tavan ihmiselle vuoden 19 alun jälkeen on kaksi tärkeää puhelinnumeroa ja sitten nettiosoite niille, jotka pystyy sitä nettiä käyttämään. Kaikkihan ei pysty, mutta niille, jotka pystyy nettiä käyttämään. Tavan ihmisen näkökulmasta se sote pitäisi olla pelkistetysti 112 silloin, kun on hätä. Toinen puhelinnumero, joka on sen oman perustason palvelujen palveluntarjoajan numero. Ja sitten se netti, jossa on tietoa
niin siitä omasta palvelutarjoajasta kuin sitten kaikista muistakin niistä toimijoista, jotka ovat sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja tuottamassa. Tava-ihmisen näkökulmasta kaikki muu on jotakin sellaista, joka mahdollistaa sen, että sen palvelun saa, kun siihen puhelinnumeroon soittaa. Miksi tämän näköinen kuva alkuu? Se paljon puhuttu sote, joka on 15 vuoden jumpan jälkeen toisen kerran nyt niin pitkällä, että eduskunnalle ollaan antamassa hallituksen esitys. Se antaa ne perustat, ne peruskivet, joita Tuomas Pöysti täällä omassa puheenvuorossaan tulee läpi käymään. Se antaa ne peruskivet sille työlle, jota ollaan tekemässä. Lainsäädäntö valinnanvapaudesta on tavan ihmisen näkökulmasta se, että ne puhelinnumerot ja se nettiosoite on olemassa. Me ollaan kirjoittamassa lakiin kriteeristö, me ollaan kirjoittamassa lakiin maakunnan rooli, joka tulee huolehtimaan siitä, että tämä peruskivet, jotta tämä aparaatti soittaa. Ja sitten nämä viivat täällä on yhtäältä sitä työtä, jota täällä parasta aikaa tehdään, joka toki ja moni peilaa, esimerkiksi tämä sairaalalaki, paljon puhuttu sairaalalaki, niin monihan peilaa sitä ja pitääkin peilata tätä vasten, mutta tämä on niin kuin oma polkunsa. Tai se, että mä tuun tällä viikolla asettamaan työryhmän, joka alkaa valmistelemaan asiakasmaksuja. Se on yksi viiva täällä. ICT-digi, no sen voisi laittaa tonnekin, mutta jotta tämä voi toimia, niin meillä pitää olla se digimaailma semmoisessa kunnossa, että tieto itse kustakin liikkuu paikasta toiseen. Ja sitten näitä viivoja on iso määrä, ja kun ollaan ABC:ssä, meillä on jatkossakin vanhuspalvelulaki, sosiaalihuoltolaki, terveydenhuoltolaki, lastensuojelulaki, vammaispalvelulaki ja niin edelleen. Substanssilainsäädäntö. Mitä mahdollisia muutoksia sinne tulee, niin se on sitten eri päätöksenteon prosessi, mutta ei se, että millä tavalla moniammatillisuus lastensuojelussa toteutuu, niin tämä substanssilaki, sisältölaki täällä, ei sitä olla tässä yhteydessä muuttamassa. Täällä moni valmistelija oli psyykannut itsensä tuohon vuodenvaihteeseen asti, että kun saadaan nämä lait siihen asentoon, että valinnanvapaus lähtee lausuntokierrokselle ja tämä sote-laki saadaan semmoiseen asentoon, että ruotsinkielen kääntäminen voidaan viedä loppuun ja oikeusministeriön laintarkastus katsoo sen, että kaikki pilkutkin on kohdallaan, että tulee helpotus. No, omalta osaltani en vielä siinä vaiheessa tuottanut kenellekään pettymystä, kun jouluun mennessä piti tietyt asiat saada valmiiksi, mutta toisekseen täällä on iso määrä työtä, jota jo kuvasin äsken, digimaailma, asiakasmaksuja, nyt semmoisena esimerkinomaisina, mutta kenties kaikkein suurempina asioina siinä, että mitä kaikkea täällä pitää tehdä, jotta tämä voi toteutua. Ennen kuin Jaana tulit, niin totesin, että olen palannut peruskuvaan ja se peruskuva syntyy nyt. Se työ, jota on tehty hallituksen muodostamisen jälkeen, se työ on 19,7 miljardin euron kokoinen työ. Siinä on nykyiset kuntien rahat,
siinä on nykyiset valtion osuudet, valtion rahat ja sitten noin 2 miljardia asiakasmaksuja. 19,7 miljardia euroa rahaa. Me on nyt kirjoitettu pykälät niin, että ensinnäkin miten ne rahat kerätään, miten osana valtion verotusta rahat kerätään ja sitten osana, eli maakuntien rahoituslaki pitää sisällään sen, että miten sote-rahat maakuntiin jaetaan. Yksi otsikko joulun aikoihin oli julkisuudessa se, että pääministerin maakunta voittaa eniten. Iso muutos, joka ollaan tekemässä, liittyy siihen, että toki sen otsikon, kuka voittaa ja kuka häviää, pystyy tekemään. Mutta me ollaan tilanteessa, jossa tällä hetkellä kunnat, kaupungit ja kuntayhtymät maksavat laskun. Laskun, jossa ei huomioida sitä, että onko joku tehnyt asiansa hyvin. Lasku pitää maksaa. Tai, en onneksi tiedä kuka teistä mistäkin tulee, muutamat tutut kasvot täällä on, mutta sitten on vähän vieraampia. Kun katsoo sen maakuntien välisen vertailun, niin ei tarvii kummonen ammattilainen olla, kun näkee, että kyseisen alueen palvelurakenne on siihen nähden, millä lailla jatkossa sosiaali- ja terveydenhuollon rahat maakunnille tulee, niin se on vähän raskaampi verrattuna esimerkiksi naapurimaakuntaan. Nyt kunnat maksaa laskut jatkossa. Ensinnäkään kunnalla ei ole laskunmaksajan roolia, mutta se rahoitus, jolla rahoitetaan tämä, perustuu ikään, sairastavuuteen ja niin kuin kuuluu sanoa, tarveperusteisuuteen. On siellä pienet osat, kieli, siis monikielisyys, kaksikielisyys, saaristolaisuus, on niitä elementtejä, mutta pääosa rahasta jaetaan tarveperusteisesti. Siellä on muun muassa yleisimmät kansansairaudet, jotka ovat siellä tarvekriteerien sisällä. Niillä on tietyt painoarvot. Mikä tämä kuva on? Tässä on sote, tässä on rahoitus ja täällä on hallinto. Joku sen kerran olen viime kuukausien aikana nähnyt otsikon, nyt se sote on valmis. Kaikille niille, jotka ovat sellaisen jutun ehtineet tehdä, tuotan pettymyksen, koska eihän tämä sote tästä valmistu. Nimittäin tämä tulee olemaan vuosien työ tuolla kentällä siitä, että tämä saadaan sellaisille raiteille, jossa sosiaali- ja terveydenhuolto on integroitu. Tai tästä hetkestä taaksepäin vuosia 3 kuukautta seurattiin kuin Tour de Francen etappia. Oli siinä teillä joillakin kollegoilla hommia, kun he selittivät, kun mustat autot tuli ja meni, ja siis elettiin marraskuun ensimmäistä viikkoa 2015, kun muun muassa keskusteltiin siitä, että mikä on luku, onko se 5 vai 12 vai 18 vai jotain muuta. En tietenkään väheksy sitä lukukeskustelua, mutta jotta en sukella yhtään syvemmälle, mutta sen totean, että olisi se luku mikä tahansa, niin jonkunnäköinen organisaatio ja hallinto tähän pitäisi kyetä rakentamaan. Joka tapauksessa palvelutuotanto, jotta se integraatio, joka tässä edelleen on aivan keskeinen tavoite, voi toteutua. Jonkun organisaation se tarvii. 19,7 miljardia rahaa ja joku hallinto pitää olla. Me ollaan luomassa semmoista hallintoa, jonka vuonna 2000 jälkeen voimassa ollut perustuslaki mahdollistaa. Yksi aivan keskeinen elementti siinä on, että ollaan luomassa uutta itsehallintoa, jota tässä maassa vielä ei ole ollut.
Ja sitten se olennainen kohta, josta on käyty, käydään ja tullaan käymään jatkossakin keskustelua, mikä tässä kaikessa on kuntien rooli. Me ollaan rakentamassa hallintoa tähän maahan, joka ei ole kuntien hallintoa, vaan se on alueiden asukkaiden hallintoa. Se on iso muutos. Tämä ei ole kuntien hallintoa, vaan tämä on 18 alueen maakunnan hallintoa. Mille tulee sitten omat edustukselliset toimielimensä ja kuten lakiluonnokseen on kirjoitettu, niin jokaisella maakunnalla on mandaatti tehdä myös haluamansa näköisiä hallinnollisia ratkaisuja. Läksin ihan aasta ja lopetan puheenvuoroni siihen, että tämä lämpärinä oleminen näissäkin asioissa niin on siitä mieluisaa, että teidän ohjelma on rakennettu niin, että täällä on sitten ne, jotka asioista jotain myös tietää, mutta toisekseen niin nämä perusasiat ja kaiken keskellä, ja myönnän itsekin, että tässä on matkan varrella ollut monta kertaa ja monta tilannetta, jossa on unohtunut se, että, ja on meinannut unohtua se, että ketä varten tätä ollaan tekemässä. Me ollaan matkalla tulevaisuuteen, jota ei tarvitse ennustaa. Me pystytään laskemaan, mikä on se palvelujen kysyntä, mikä jatkossa on. Toisekseen kaikki ne laskelmat, jotka on tehty, siis tämän hetken suuruusluokka oli se 19,7 miljardia. Kaikki laskelmat, jotka tämän valmistelun yhteydessä on tehty, lähtee siitä, että meidän sosiaali- ja terveydenhuollon menot tässä maassa kasvaa. Mutta tässä yritetään taittaa sitä menojen kasvukulmaa. Oliko se eilisen vai toissapäivän uutinen, kun VM oli tehnyt oman arvionsa ja siinä kannustettiin siihen, että pitäisi vielä niin kuin vähän katsoa asioita. Tämän hankkeen aikana on ollut kansainvälinen arviointiryhmä, joka antoi oman arvionsa tästä työstä, jota tässä on nyt viime kuukaudet, reilu puolitoista vuotta sitten tehty. He sanoivat ihan tämän saman. On onnistumisen edellytykset, mutta jotta se menojen kasvukulma, jota tässä ollaan taittamassa, jotta se menojen kasvukulma voi toteutua, se taittuminen, niin töitä pitää tehdä. Samoin tämä kansainvälinen arviointiryhmä totesi, että se polku, jolla tämän valinnanvapauslainsäädännön osalta ollaan etenemässä, on kannatettava polku. Mutta jotta se voi toteutua ja ne tavoitteet voi toteutua, niin tarvitaan huolellista valmistelua. Tämä oli heidän palautteensa. Nyt on se hetki, että pajatso ei ole lähellekään vielä tyhjä, mutta kun on luvattu, että mä vastaan myös kysymyksiin, niin mä pidän suuni kiinni. Ja se, että on tumma puku ja harmaa solmio, niin selitykseksi sille, mutta ette kovinkaan usein mua tämmöisessä varustuksessa näe, niin Uruguayn presidentti on maassa ja ministeriltäkin edellytetään arvokasta pukeutumista ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Näin. Kiitoksia. Kiitos. Olisiko tässä välissä kysyttävää, tulisiko heti mieleen, mitä haluatte ministerit kysyä? Leena Korja-Kaskimäki Turun Sanomista kysyy, että miten tämä käy nyt yksin, että kun kunnat jäävät tässä niin kuin mopen rooliin, niin niiden kuitenkin pitäisi ennaltaehkäisyä ja tämmöistä terveyskasvatusta sit jatkossa kuntalaisille välittää, niin jos sairastuvuuteen perustuu tämä koko homma ja tarveharkintaan, niin tarveperusteisiin, niin miten se motivoi tästä lähtien kuntia? Ei mulla ole tyhjentävää vastausta tuohon. Mutta se, mitä on lainvalmisteluyhteydessä yritetty tehdä, kuntien valtionosuusjärjestelmään tulee yksi uusi elementti, joka on terveyden edistäminen. No, kuntien valtionosuudet on jatkossakin yleiskatteisia, mutta siellä on noin 60 miljoonan euron suuruinen euromäärä jatkossa, jonka merkki tai jonka laskentaperuste on terveyden edistäminen. Toisekseen
lakiin on kirjoitettu maakunnalle velvoite tehdä yhteistyötä terveyden edistämisen ja myöskin ennaltaehkäisyn osalta. Tämähän on semmoinen rajapinta, jossa ihan eksaktisti pilkunpaikan määritteleminen ei olisi mahdollista, mutta maakuntien rahoituksesta, eli tuosta tässä kohdassa 17,7 miljardista, kun tässä on se 2 miljardia niitä asiakasmaksuja, niin siellä on 1%, joka jaetaan maakunnille ihan nuppiluvun mukaan, jonka perässä lukee terveyden edistäminen, ennaltaehkäisevä työ. Tämä on eka kerta Suomen historiassa, kun valtionosuusjärjestelmässä ja tässä kohdassa uusien maakuntien rahoitusmallissa on myös tämä elementti. Ja sitten se, että kuka jää mopen osaan ja kuka mihinkin, niin yksi osa tätä meidän valmistelutyötä, eikä ihan vähäinen osa, on se perustuslakivaliokunnan kaksi kertaa antama lausunto talvella 2015 helmikuun loppupuolella ja maaliskuun alussa siitä, että millä tavalla tätä jatkossa tulisi järjestää, kantaa sitä taakkaa, paljon puhuttu leveämmät hartiat. Ja ihan osoituksena ja esimerkkejä löytyy, että vaikka olisi vähän isompikin kunta, niin se tekeminen, jota jatkossa tarvitaan, niin se yksittäinen kunta on siihen liian pieni. Tai sitten kun mennään tähän palveluverkkoon, niin esimerkit siitä, että kun osa maakunnista on jo melko pitkälläkin niiden palveluverkkojen rakentamisten kanssa, niin siellä ollaan kuntarajojen yli. Mutta kun kysyit, että jääkö kunnat mopen osalle, niin mun vastaus on se, että on yritetty vastata tuohon kysymykseen. On ainakin yritetty. Otetaan tästä vielä yksi kysymys ja sitten mennään eteenpäin. Joo. Jaana Savolainen Helsingin Sanomista. Mitä sä vastuuministerinä ajattelet siitä, kun nyt kaikkihan on sitä mieltä, että sote-uudistus pitää saada eteenpäin ja tässä on monet asiat ratkaistu niin kuin vähintään tyydyttävästi, mutta hirveän moni asiantuntija nyt epäilee tätä valinnanvapausmallia, joka tulee tähän niin kuin päälle ja toteutetaan aika nopealla aikataululla ja varsinkin sitä, että nyt olemassa olevia toimivia palveluja joudutaan yhtiöittämään, jolloin ne ikään kuin pirstaloituu, kun siellä on integroitu palveluja niin kuin Exotessa ja muualla, niin tämä nähdään riskinä ja uhkana, että mennään ikään kuin taaksepäin, eikä pystytä parantamaan palveluja, eikä tehostamaan toimintaa ja säästämään sitä kautta kustannuksia. Mitä sä ajattelet tästä valinnanvapausmallin sisältämistä riskeistä? Onneksi tämä valmistelu on muunkin kuin uskon ja toivon varassa. Toisekseen mä uskon ja myös luotan siihen, että nämä aikataulut, jotka on tiukat, niin on mahdolliset, jotta tässä kyetään etenemään. No sitten uhkat ja riskit, niin mulla on omalla kovalevylläni täällä korvien välissä semmoinen jonkunnäköinen näppituntuma siitä, että missäkin maakunnassa mennään. No tuo Tuomas Pöysti, joka on ensinnäkin mahdollistanut sen, että näinkin pitkällä ollaan. Toisekseen yksi niitä harvoja kertoja, kun hänen kohdallaan on tarvinnut kommentoida tai päässyt kommentoimaan, oli se kohta, kun hän lähti vertailemaan maakuntia. Ja me on sen jälkeen tuon Tuomaksen kanssa lopetettu maakuntien vertailu. Mäkin sitä aikanaan tein. Mutta sen verran mä uskallan sanoa, että tässä maassa on maakuntia, jossa tulee viedä todellinen kiire. Mutta sitten meillä on maakuntia, jossa tämä valinnanvapauslainsäädännön toimeenpano ei tule olemaan minkäänlainen ongelma. Ja se, missä se ei tule olemaan ongelma, niin ne on niitä maakuntia, joiden valmistelutyö on irti kuntarajoista, niitä maakuntia, joissa palveluverkko on rakennettu ihmisten näkökulmasta, niitä maakuntia onneksi on tällä hetkellä puolen tusinaa. Joillekin tulee vielä kiire. No sitten se, että palaute riskeistä, kyllä sitä on koitettu kuunnella ja kuunnellaan. Lausuntokierrosten valinnanvapauslainsäädännön osalta alkoi 31. tammikuuta, eli se on nyt pari viikkoa ollut
pari viikkoa ollut vireessä ja tässä on semmoinen 5,5 viikkoa jäljellä. Siinä on riskejä. Kyllä mä sen myönnän. Mutta sitten taas, jos niiden riskien alle jää piehtaroimaan, niin ei tästä sitten ainakaan valmista tuu. Ja lause, jonka sanoin jo aiemmin teillekin, että ne, jotka odottaa, että tästä tulee valmista, niin joudun tuottamaan pettymyksen. Se, mikä tulee valmiiksi, niin on nämä lait. Mutta tämä on vuosien työ. Tämä tulee olemaan vuosien työ. Senkin osaa ennakoida, että tammi-helmikuussa 2019 kaikki se, mikä terveydenhuollossa menee pieleen, kaikki se, mikä sosiaalihuollossa menee pieleen, niin on sote-muutoksen, sote-uudistuksen syytä. Mulla on ihan henkilökohtainen kokemus, kun aikanaan paras laki tuli ja synnytettiin viiden kunnan yhteistoiminta-alue, jonka nimi oli Oiva. Ja jos ei hommat ihan toiminut, niin oli kaksi syyllistä. Toinen oli Oiva ja toinen oli Rehulan Juha, kun satuin olemaan tai sen kyseisen lautakunnan puheenjohtaja. Ja oli sitten lääkäri äitiyslomalla tai opintovapaalla, niin Rehulan Juha oli syyllinen siihen, että päivystyksi tai tuonne lääkärin vastaanotolle ei päässyt. Mutta mä siis myös omalla kohdallani suhtaudun, en vähätellen, mutta hyvin pragmaattisesti siihen, että on ongelmia, jotka ratkotaan. Ja se, että viime päivienkin aikana esimerkiksi keskustelu siitä, että kun täällä, niin kuin, täällä odotetaan maakunnilta ihmeitä, niin vastaan kyllä, että jostain syystä meiltä on löytynyt semmoisia tienraivaajia, jotka on menneet eteenpäin, jotka ovat tehneet sitä työtä, joka on vienyt tähän suuntaan. Meillä on maakuntia, jotka joutuu hallinnossaan tekemään muutoksia, ja tässä lopetan vastaamalla sitten tuohon loppuosaan, että mikä pirstaloi, niin maakunnat itse päättää sen organisoitumisensa. Ja se tarkoittaa muun muassa näiden yhtiöittämisten osalta sitä, että ensinnäkin laissa lukee, että sosiaali- ja terveydenhuollossa on yksi liikelaitos, joka vastaa siis päivystyksestä ja se vastaa lastensuojelusta ja se vastaa päihdehuollosta ja niin edelleen. Mutta sitten se, että semmoiset viksummat, ainakin viksummat ja ne, jotka näkee ja haluaa tämän prosessin viedä nopeammin läpi, niin esimerkiksi sinne perustasolle he tekevät yhden yhtiön, jolla on useita toimipisteitä. Meillä tullaan näkemään 1.1.19 semmoisia hallinnollisia rakennelmia siellä sisällä, jossa on karttarajoihin piirrettyjä yhtiöitä tai karttarajaperusteisia yhtiöitä. Mutta ne, jotka on eturivin kulkijoita, niin ei tarvitse kummonen ennustaja olla, kun pystyy sanomaan, että ne muodostavat sinne perustasolle yhden yhtiön, jolla on useita toimipisteitä eri puolilla maakuntaa. Hyvä, kiitoksia ministerille tästä ja sitten pidemmittä puhetta, niin sote- ja maakuntauudistuksen projektijohtaja Tuomas Pöysti tulee jatkamaan tästä sote-uudistuksen kulmakivistä. Hänet mä oon ristinyt kaiveriksi. Hänelle kun antaa kaksi paperiliitintä, yhden purukumin päällisen ja kolmannen ihan mitä tahansa muuta ja sanoo, että tee sote, niin kahden tunnin päästä Tuomas tulee kysymään, että olisiko se tämmöinen. Sattumalla on ollut tässäkin työssä iso merkitys ja kun hän nyt valmistautuu siellä, niin siis tämmöisiä miehiä ja naisia saisi olla muutama enempi, niin tämä olisi jo paljon paljon pitemmällä, mutta hän on kyllä sattuma korjaa satoa jossakin vaiheessa. Näin. Joo, hyvää iltapäivää. Jokunen sana sote-uudistuksen kulmakivistä. Tässä tämä keskustelu painottuu helposti esimerkiksi valinnanvapauteen, joka on kiista-alainen ja mielipiteitä kiihottava asia, mutta tässä tapahtuu paljon muitakin asioita, jotka ovat oleellisia. Samalla piirretään vähän kuvaa siitä, missä ollaan menossa. Valtiovarainministeriön perjantaina julkaistussa raportissa osittain sitä piirsi sitten riskien näkökulmasta. Tuohon maakuntien vertailu en tässä tilanteessa mene, mutta varaan oikeuden palata sitten siihen. Sillä oli itse positiivisia vaikutuksia, kun vähän vertaili maakuntia, niin se vanheni se tieto noin kuukaudessa, koska ne mitä mä vähän niin kuin moitiskelin, niin ne teki semmoisen tsemppausefortti, että 5 viikkoa myöhemmin se tieto oli vähän vanhentunut, että sitä täytyy harkiten käyttää.
Soten kulmakivet on 5 pilaria tässä uudistuksessa. Tässä on myöskin 6. pilari, jonka mainitte lyhyesti. Tässä on ensimmäisenä on tämä vahva järjestäjäkysymys, eli noin 140 kunnan ja kuntayhtymän toiminta järjestää sosiaali- ja terveydenhuoltoa siirretään 18 maakunnalle. Tämä on ratkaisu, mikä sai meidän kansainvälisessä arvioinnissa kansainväliseltä arviointipaneelilta, missä oli WHO:n, Euroopan toimiston, OECD:n ja sitten 5 arvostetun yliopistotutkijan näkemykset, niin sai kuitenkin sitten erittäin myönteisen arvioinnin, ja he myöskin totesivat, että tässä kuntapohjaisessa mallissa olisi erittäin vaikeaa päästä samaan, koska sitten tulee nämä demokratiakysymykset, eli viime vaalikaudellahan sitä kokeiltiin, sitä kuntapohjaista mallia, ja siinä tuli erittäin isoja demokratiaongelmia, niin saavuttaa sitten tämä 18 järjestäjän mallinnus, niin on muissa vaihtoehdossa aika hankalaa. No, lainsäädännön arviointineuvosto on tänään julkaistussa lausunnossa vähän kaivannut, että voisiko sitä vaihtoehtoa tarkastella vähän vahvemmin, ja me vähän parannetaan sitä, mutta perustuslakiasiantuntijan kanssa käydyn keskustelun perusteella se on lähinnä sitten se valtiollinen ratkaisu, eli siirretään sosiaali- ja terveydenhuolto valtion järjestettäväksi, ja se on itse asiassa joko THL tai Kansaneläkelaitoksen piiriorganisaatio, joka sitten vastaisi sitten järjestämisestä. Se on niin kuin aito vaihtoehto tälle hommalle, tai sitten tehdään sellainen kunnallinen ratkaisu, mikä sisältää hyvin mittavan kuntauudistuksen, ja sillä reitillä voi olla tulla hidasta. Mutta kansainvälinen arvio on tullut tämän suhteen tyytyväisiä. Nyt sitten myöhemmissä vaiheissa, kun arvioidaan esimerkiksi valinnanvapauslainsäädäntö, on tärkeää tietysti se, että tämä säilyy tämä maakunnan rooli vahvana järjestäjänä. Ja se, mikä tässä on olennaista, on nyt se nimenomaan se rahan kulkeminen maakunnan kautta. Se ei ole niinkään se kysymys siitä, että kuka on hallinnollinen organisoija, vaan se, että raha kulkee järjestäjän kautta. Ja nyt me on tässä kun käytetään tätä terminologiaa, niin sellainen rahapari on, että kun puhutaan järjestäjästä, niin silloin on myöskin se budjetti. Tämä ratkaisu, mikä nyt ollaan tekemässä, niin on vastaus suomalaisen sosiaalihuollon ja erityisesti terveydenhuollon ehkä kipeimpään ongelmakohtaan. Meillä kaikissa politiikkapuheissa mielellään puhutaan perustasosta puhutaan lämpimiä, mutta meillähän tällä hetkellä tosiasiallisesti on erikoissairaanhoidon johtama järjestelmä. Meillä tosiasiallisesti on erikoissairaanhoidon johtama järjestelmä, vaikka meidän politiikkadokumenteissa ihan muuta lukee. Ja tämä on myöskin huomioitu tässä nyt tehkeillä olevan uudistuksen vaikutusarvioinnissa. Ne riippumattomat tahot, jotka ei ole millään muotoa sidoksissa sellaiseen poliittiseen korrektiuteen, mitä myöskin virkamiehet, jotka vuosia tiettyä tavallaan politiikkavalmistelu on tehnyt, esimerkiksi Aalto-yliopiston taloustieteen professorit, hehän sanovat tämän syksyllä julkaistussa paperissaan aika selkeästi. Tämä mekanismi on nimittäin se, että meillä kunta, eli se pienin yksikkö, järjestää perustason palvelut terveydenhuollossa, sosiaalihuollossa käytännössä hyvin laajalti järjestää kaikki palvelut. Se on taloudelliselta kantokyvyltään muutamaa kuntaa. Sanotaan, 3 kunnista on hyviä kantokyvyltä, mutta 2/3 on sosiaali- ja terveydenhuollon tarpeisiin nähden niin joko liian pieniä tai liian pieniä ja yhtä aikaa heiveröisiä. Sitten on tietysti pieni joukko sellaisia hyvässä taloudellisessa asemassa olevia kuntia, jotka vain yksinkertaisesti on liian pieniä. Ja sitten erikoissairaanhoito ja vaativin sosiaalihuolto on kuntayhtymässä, ja tässä tulee taloustieteilijöiden yhteismaan ongelmaksi nimittävä ilmiö, eli se on vähän niin kuin vakuutuksesta saa siirrettyä vakuutuspooliin sen ihmisen tai laskun, kun sen saa siirrettyä sinne lakisääteiseen kuntayhtymään. No, kuntahan sen sinänsä kyllä maksaa
maksaa sitten ne erikoissairaanhoidon laskut, mutta se ei ole enää sen saman järjestäjän saman johdon alaisuudessa, ja se tapahtuu menoperusteisesti jälkikäteisellä laskutuksella suoriteperusteella. Eli se ei mahdollista sellaista yhden johdon alaisuudessa tapahtuvaa selkeää suunnittelua siihen oikea-aikaiseen hoitoon, vaan se johtaa järjestelmässä tilanteeseen, missä meillä on tiukin portinvartija, eli palveluun pääsy ja jono yhtenä kriteerinä, niin siis tosiasiallisena keinona, ei kriteerinä vaan keinona, niin nimenomaan perustasossa, ja jos ajatellaan sekä ihmiset että kansantalouden näkökulmasta, erityisesti sosiaalihuollon puolella, mutta monissa terveydenhuollon palveluissa taas sen perustason pitäisi olla helpommin saavutissa. Tämä vahva järjestäjä, jossa se tuodaan nyt tähän yhteiseen organisaatioon, niin tämä pitkälti ratkaisee tätä ongelmaa. Ja kun pitkään sotea seurannut tuntee semmoinen sananpanikko monikanavainen rahoitus, niin itse tämä on taloudelliselta mittaluokaltaan myöskin se suurin monikanavaisuusongelma. Toki on nämä Kela-korvaukset ja lääkekorvaukset ja nämä, mutta ne on nyt tehnyt tarkemman arvioinnin mukaan, niin kuitenkin mittaluokaltaan lievempiä ongelmia kuin itse tämä perusrakenne, mitä nyt ollaan korjaamassa, olettaa, että eduskunta hyväksyy tämän hallituksen esityksen, joka tässä kuun vaihteessa tai viimeistään tuossa maaliskuun ihan toisen päivän aikana niin hyväksytään. Palveluintegraatio on edelleen tässä olennaisesti sisällä. Palveluintegraatiosta on puhuttu pitkälti organisaatioratkaisuna, mutta se on vain yksi kuudesta integraation ulottuvuudesta. Oleellisinta integraatiossa on se, että se lähtee sitä ihmisestä, eli palvelut sovitetaan asukkaiden tarpeen mukaisiksi kokonaisuuksiksi ja se näkyy oikeana hoitona ja palveluna oikeaan aikaan ja järjestelmän kyvykkyytenä hoitaa tätä näin. No nyt tähän on ehdotetaan uusia mekanismeja, millä tästä huolehditaan. Mä palaan tähän ihan kohta. No sitten on valinnanvapaus ja tämä on nyt se, mikä sitten ennustukseni mukaan niin tulee varmaan hallitsemaan tätä sote-keskustelua, mutta mun toive keskeisenä valmistelijana on, että jaksettaisiin keskustella myöskin näistä neljästä muusta kohdasta. Valinnanvapaus voi olla arvo liberaaleille. Liberalismin kannattajille se on arvo sinänsä. Sillä on myöskin perustuslaillinen perusta itsemääräämisoikeuden kautta. Se voi olla myöskin sellainen pahe, eli jos on ajateltu sit siitä, että meillä on yhteiskuntasopimus, että silloin kun joutuu vaikeuksiin tai sairastuu, niin yhteiskunta ottaa vastuun, niin sellaiseen henkiseen yhteiskuntasopimukseen sitoutunut, että tämä ei olekaan itse asiassa arvo, tämä lisääntyvä valinnanvapaus itsemääräämisoikeus, vaan se on lähinnä asia, joka sotkee. Sitten se jakaa asiantuntijoita myöskin siinä, koska se muuttaa aika lailla sitä valtasuhdetta ja perinteisessä tämmöisessä 70-lukulaisessa maailmassa, niin lääkäri ja sosiaalityöntekijä kyllä tietää niin kuin lähtökohtaisesti asiakasta paremmin, niin tietää myöskin minun ammattialani edustaja, eli juristi. Juristit tietää aina paremmin kuin asiakas, ja se on tosi ärsyttävää, jos asiakas yrittää sitten siihen tulla siihen asti. Tässä on itse ihan yhteinen asenne ilmasto lääkäreiden kanssa. Valinnanvapaus sotkee ja tasapainottaa myöskin tätä kuviota, ja sen takia se myöskin herättää voimakkaita tunteita ihan poliittisista mielipiteistä riippumatta tuolla professiokentällä. Eli tämä on sekä poliittisesti että niin kuin yhteiskuntafilosofisten että ammattilaisten kannalta niin vaikea asia. Me nähdään tässä valmistelussa valinnanvapaus välineenä. Se ei ole arvo, se ei ole päämäärä sinänsä, se on väline. Se on väline tukea asiakaslähtöisyyttä. Meillä on tutkitusti tämä suomalainen järjestelmä, se on hyvä, mutta sen vahvuus ei ole asiakaslähtöisyys. Asiakaslähtöisyyttä voidaan järkevästi toteutella valinnanvapaudella parantaa. Ja sitten mitä liittyy tuohon äsken lausumaan, niin varsinkin sosiaalihuollossa, mutta myöskin terveydenhuollossa ihmisten voimavarojen kokoaminen ja se ihmisen kunnioitus on niitä syvimpiä arvoja, mitä on järkevästi toteutettuna. Valinnanvapaus tukee sitä ihmisen tulemista mukaan ja sitä kautta se tukee myöskin niitä perimmäisiä päämääriä. Kustannusten kasvu hillintä. Tämä ei ole varsinainen säästö, vaan tarkoitus on taittaa tämä kustannusten kasvukehitys, hidastaa sitä, mutta ei pysäyttää sitä. Absoluuttisesti enemmän tulee rahaa
sote-palveluihin, myöskin inflaatiokorjauksen jälkeen. Tavoitteena vaan on se, että se ei enää olisi jatkossa vuosittain inflaatiokorjaus plus 2%, vaan se olisi inflaatiokorjaus plus 0,5%. Keskeinen keino on nyt sitten oikea-aikainen ja oikein suunnattu palvelu. Tämä myöskin niissä, kun on tunnistettu niitä säästöpotentiaaleja. Otan konkreettisen esimerkin. Ei suinkaan ole tarkoitus vähentää, siis leikata lapsilta. Olen nähnyt sellaisia otsikoita, että leikataan lapsilta. Meillä on laskettu sen sijaan niin lastensuojelun laitossijoitusten vähenemä, itse asiassa palauttaminen sille tasolle, missä se oli ennen kuin se lasten laitossijoitusten voimakas kasvu alkoi. Ja tässä on esimerkiksi Eksotessa, mutta muuallakin on testattu toimintamalle, että oikealla matalan kynnyksen palveluiden kokonaisuudella voidaan varsin tehokkaasti ennaltaehkäistä ajautumista niihin raskaampiin palvelumuotoihin. Mutta tämä edellyttää myöskin sit siihen, että niihin matalan kynnyksen palveluihin on, että ne on niin oikeasti olemassa eikä vain paperilla. Samoin ottamalla käyttöön sitten näitä niin sanottuja parhaimpia testattuja käytäntöjä, niin pystytään sitten saamaan aikaa niin, että voidaan asiat hoitaa nykyisenkin lainsäädännön puitteissa ja kokonaiseuromäärä niin on alhaisempi, eli parantamalla kustannusvaikuttavuutta. Maksimi semmoinen mahdollisuus tässä on, niin kuin potentiaalin perusteella on 3 miljardia, ja siihen myöskin osittain valtiovarainministeriön perjantaina julkaistussa paperissaan perusti sen, että se 3 miljardin tavoite on mahdollinen, mutta se on äärimmäisen vaativa. Ja nyt on hyvä huomata, että se edellyttää myöskin sen toimintamallin muuttamiseen, sen sijoittamisen siihen perustason palveluun ja niihin, esimerkiksi niihin matalan kynnyksen palveluun. Muuten se homma alkaa pettää. Noin 2 miljardia, tämä on tämmöinen suuntaan antava arvio näistä säästöpotentiaalista, on riippuvaisia myöskin digiratkaisussa onnistumisesta, josta tuleekin tähän 5. pilariin. Viime syksynä Suomen hallitus teki itse asiassa minun mielestäni, tämä on asiantuntijan mielipide, niin isomman päätöksen kuin se päätöksen siitä, että onko maakuntia 5, 12, 18 vai enintään 19, niin kuin hallitusohjelmassa luki. Viime syksynä päätetty numero oli 2-3, eli se oli julkiselle sektorille tulevien asiakas- ja potilastietojärjestelmien määrä, joka oli 2-3. Ja sitäkin oleellisempaa oli sen useista palasista, eli hienosti sanottuna modulaarisesti koostuvan arkkitehtuurin ne puitteet. Ne päätettiin viime syksynä. Nyt on toteutus on lähtenyt liikkeelle, mutta se on pitkälti tekemättä. Ja nyt tänä keväänä huhtikuussa julkisen talouden suunnitelman yhteydessä hallitus tulee päättämään myöskin merkittävästä sellaista paketista, mikä liittyy tähän. Älkää kysykö vielä niitä euroja, koska kukaan ei tiedä, koska mä aiotan tehdä tämä nyt fiksusti, ettei mene sitten turhaan, mutta tämä on äärimmäisen mittava kokonaisuus ja yksi Suomen historian kunnianhimoisimmista digitalisointiohjelmista. Sitten viitteitä voi nähdä, esimerkiksi on tämä terveyskylä.fi, ODA, eli nämä omahoito- ja digitaaliset arvopalvelut, virtuaalisairaala, nämä erilaiset tekoälyratkaisut, mitä on eri puolilla Suomea tulossa, IBM ja Watsonin tulo Suomeen. Eli osana tätä arjen kattavaa digitalisointia on tekoäly on esimerkiksi tulossa niin aivan uudella tavalla tähän mukaan. Virtuaalinen asiointi täydentämään tätä kanavaa korvaamaan osan asioista siinä tilanteessa, missä se hoituu, ja tietojärjestelmien yhteentoimissa tiedolla johtaminen. Tämä on valtava kokonaisuus ja on yksi kaikkein tärkeimpiä osia sote-uudistuksessa. Tavoitekuvana on, että sitten 2020-luvun puolivälissä meillä on selkeä maakunta, millä on kasvot ihmisille, ihmiset tietää, kuka maakunnassa vastaa. Sillä on valtuuston puheenjohtaja, maakuntahallituksen puheenjohtaja, maakuntajohtaja, sote-järjestämisjohtaja, joka voi kirota ja kivittää tai kiittää sitten, kun tämä homma toimii. Ja ihmiset pääsee myöskin vaikuttamaan ja valitsemaan ja on saatu muodostettua näitä kokonaisuuksia. Tämä on meidän visio. Tämä ei tule kerralla valmiiksi.
tämä mittaluokalta on kyllä niin kuin peruskoulu-uudistus silloin, että tämä vaatii vuosien työn. Tämä ei suinkaan tule nyt sitten sillä, että keväällä eduskunta käsittelee tämän järjestämislain. Palveluintegraatio on edelleen tässä aivan keskeisessä asiassa. Se ei ole hautautunut valinnanvapauden alle. Eduskunnan antava sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaki sisältää tähän uusia välineitä. Se, mikä on ehkä uutta, on se, että on tätä aikaisempaa ja osin viime vaalikaudella käytyä keskustelua laajempi käsitys siitä, mitä se integraatio on, ja se, että me on yritetty se kääntää sitten sille asiakkaan näkökulmalle, eli se, että sen pitää näkyä viime kädessä ihmisellä sujuvina palvelukokonaisuuksina ja oikea-aikaisena hoitona. Ihan oleellinen perusta on siinä tämä rahoituksen integraatio, eli 18 maakuntaa järjestää, jonka kautta sitten tulee rahaa, eli ei enää tule tätä erikseen jakoa. Nyt tähän liittyy, tiedän, että julkisuudessa on huolia tähän valinnanvapauteen liittyen, että miten tälle käy, ja sen takia valinnanvapaus maailmassa on tosi tärkeää pitää erillään se tuottaminen ja sitten se, että meillä on yksi rahoittaja, ja ei ehkä ole viisasta laittaa rahoitusriskiä tuottajia kantamaan. No sitten lakiin tulee velvoite tuottajille noudattaa maakunnan palvelukokonaisuuksia. Eli nyt maakunta määrittelee nämä integroidut palvelukokonaisuudet ja siinä yhteydessä luo perustan myöskin sit sille, että on sujuva prosessi satunnaiskävijöille, joilla voi olla tarve kuitenkin, että riittävän aikaisessa vaiheessa tunnistetaan laajemman asioinnin tarve, oikea-aikaisuus. Ja että sitten tämä sosiaalihuollon ja terveydenhuollon toimenpiteet tuodaan yhteen. Tämä koskee erityisesti näitä ikääntyvien palveluita, osittain näitä apua tarvitsevia lapsiperheitä. Sitten, ja että erityisesti tunnistetaan ne, jotka tarvitsevat laaja-alaista palvelua, ja ne saa sitten ne omat kokonaisuutensa nopeasti. Tässä on aika iso tämmöinen suunnittelu- ja määrittelytyö nyt vastuutettu maakunnille ja tuottajille, sinänsä on selkeät velvoitteet sitä noudattaa, mutta erityinen tehtävä on maakunnilla hoitaa tätä asiaa. Paljon palveluita käyttävillä on laadittava asiakassuunnitelma ja sitten annettava palveluohjausta. Nämä on näitä keskeisiä välineitä, mitä tähän tulee, ja sitten tietojärjestelmäratkaisut. Valinnanvapauteen liittyy paljon sitten omia kysymyksiä. Tässä perusmalliksi nyt, joka on lausunnoilla, on se, että meillä on sosiaali- ja terveyskeskus, eli terveyskeskus, johon tuodaan jonkin verran sosiaalihuollon palveluita. Miksi siellä ei ole niitä laajemmin, niin johtuu pitkälti perustuslakisyistä, eli sosiaalihuollossa niin varsin nopeasti ylittyy sit se raja sitten siitä, että kysymyksessä on niin pitkälti viranomaistoimintaan siinä suunnittelu- ja päätöksentekovaiheessa palautuva toiminto, että sen laajamittainen delegoiminen järjestöille tai yksityisille yrityksille, vaikka ne olisi hyviäkin sitä toteuttaa, niin ei vain perustuslaillisista syistä ole mahdollista. Me koitetaan tämä ongelma nyt sitten ratkaista kehittämällä myöskin sellaista, joka kulkee tässä laissa teknisemmällä maakunnan perustason palvelupiste, eli jonka ei tarvitse välttämättä olla erikseen sillä maakunnassa, että ihminen juoksee paikasta toiseen, vaan tässä on valmistelussa lähtemässä liikkeelle sellaisia malleja, joissa niihin sote-keskuksiin sisälle tuodaan myöskin niitä maakunnan perustason palveluita, jolloin siellä, missä ne asiakkaatkin on ensilinjassa, niin voidaan ottaa konkreettisemmin tämmöinen uusi perhekeskuskonsepti on kärkihankkeessa tulossa, ja sitten muuten niin nyt tässä jatkovalmistussa koitetaan myöskin tuoda sitten semmoinen ajattelutapa sisälle sitten tähän palveluverkkoasiaan. Mä uskoisin, että se on mahdollista, ja muutamassa maakunnassa on tästä ajattelua vireillä. Pointti tässä on se, että yhteinen päätöksenteko valinnanvapaudessa siis parantaa yleensä hoidon ja palvelun tuloksia. Ja olemme sitten yrittäneet myöskin sitten vastata tähän huoleen verorahoista. Ja
rehellisyyden nimissä tätä kermankuorinnan riskiä, niin ei sitä voi täysin estää, mutta sitä voi rajoittaa. Ihan oleellinen asia, mistä on hyvä Suomessa käydä laajaa keskustelua, on tämä yritysten avoimuus ja yhteiskuntavastuuvelvoite. Eli Ruotsissa on nyt laaja 550 sivun tämä Repsalun ja kumppaneiden selvityshenkilöraportti, joka päätyy siihen, että terveydenhuollon alalla itse hyvinvointipalvelussa pitäisi yritysten voittoprosentti niin rajoittaa noin 7% eli tämmöiseen kohtuulliseen voittoon. Meillä on ollut vähän Suomessa skepsistä sen suhteen, että onnistuuko tämmöinen sääntely sen suhteen, että pystymme yritysten voittoja niin kuin sääntelemään. Mutta sen sijaan me on lähdetty sille linjalle, että pitäisi olla erittäin suuri tämä avoimuus ja yhteiskuntavastuuvelvoitteet, ja valinnanvapauslaissa on tästä luonnos. Nyt on tämän lausuntokierroksen aikana on mielenkiintoista ja tärkeää myöskin nähdä, että miten niitä arvioidaan. Toinen oleellinen asia on tämä kapitaatiopohjainen rahoitus, eli se, että ei makseta näistä niinkään yksittäisistä toimenpiteistä, vaan etupäässä tästä tarvepainotetusta riskistä, joka kannustaa myöskin tähän ennaltaehkäisevään työhön ja kannustaisi kääntämään nämä taloudellisetkin tavoitteet siihen suuntaan, että mitä paremmin pystyy hoitamaan sen asiakaspopulaation, niin sitä selkeämmin se olisi myöskin tuottojen edulla. Toki siihen voi liittyä riski niin sanotusta alihoidosta, mutta taas sitä voidaan sitten semmoisella tiiviimmällä seuralla ja näillä normaalilla kontrollimenettelyllä sitten osittain tasoittaa. Olennista tässä on oikeastaan kuitenkin niin kuin nähdä se, että meillä on, palaan tuohon alkukuvaan, eli siihen, että meillä on nämä 5 peruspilaria tässä kotimaisessa sotessa. Nyt eduskunnan tässä helmi-maaliskuun vaihteessa todennäköisesti kuitenkin teknisistä syystä maaliskuun ensimmäisellä viikolla annettava hallituksen esitys niin pitkälti luo puitteet vahvalle järjestäjälle ja palveluiden integraatiolle. Se antaa perustaa digitalisaatiolle, joka vaatii myöskin lisää lainsäädäntöratkaisuja, joista tulee erillisiä esityksiä, esimerkiksi tiedon toissijaista käyttöä koskeva hallituksen esitys ja sähköistä asiakastietojen käsittelyä koskeva lainsäädännön muutokset. Ja kaikki tämä luo puitteita kustannusten kasvun hillinnälle. Eduskunnalle annettava maakuntien rahoituslaki sinänsä toteuttaa tämän noin 3 miljardin euron kustannusten kasvun vaimennemisen maakuntien rahoituksessa, mutta sehän johtaa maakuntien alijäämään, jos maakunnat ei vastaavasti tee sitten tämän lainsäädännön mahdollistamia toiminnan uudelleenorganisointia ja tehostamisia, jolloin ei voi niin rintaäänellä sanoa, että se sillä hallituksen esityksellä toteutuu, kun se toteuttaa sille vain niitä puitteita. Valinnanvapaus on sitten omassa valmistelussaan ja se sitten menee myöhemmin sitten eduskuntaan tuossa huhtikuun lopulla toukokuun alussa, ja siinä on lausuntokierros menossa, kuten tiedätte, ja lausuntokierroksen aikana myöskin jatkuu valmistelu. Sehän on maailmalla ollut sellainen yhteiskunnallinen oppimisprosessi, ylipäänsä valinnanvapaus. Näin, tässä oli nämä soten pääkulmat, niin nyt jos on jotakin kysymyksiä, niin voisin yrittää vastata. Kahvia, jos haluatte, niin voi. Liisa Kujala STT:ltä. Miten on arvioitu, että miten nämä hallintokustannukset tässä nyt sitten kehittyy, että tuleeko tämä maakuntarakenne sitten lisäämään kaiken kaikkiaan niitä kustannuksia, vai pystytäänkö se tehostamistoimilla uudelleenorganisoinnilla järjestämään? Maakuntahallintohan lähtökohtaisesti alentaa kustannuksia, kun siinä puretaan itse iso joukko hallinnollisia organisaatioita, että siinähän ei tule uutta tasoa entisen perälle, vaan siinä kymmenittäin kuntayhtymiä esimerkiksi puretaan. Nyt tietysti, jos ei siinä uskalla tehdä myöskin kipeitä ratkaisuja, että siirtää ihmisiä sitten hallinnollisista tehtävistä etulinjaan, niin se voi jäädä vaimeammaksi se säästö, mutta siinä on mahdollista itse asiassa pelkästään hallinnossa niin saavuttaa muutamien miljoonien säästöt, ja sitten ICT-puolella niin me on noin 100 miljoonaa euroa tunnistettu tämän virtaviivaisemman tietohallinnon niin säästöpotentiaaliksi tietohallinnon menoissa. Se
kysymyksessä oli, että tulee lisää kuluja, niin toinen tarina on tämä valinnanvapaus. Valinnanvapaushan ja tämä lisääntyvä sopiminen, joka johtuu valinnanvapaudesta, ei maakuntamaista, vaan valinnanvapaudesta, sehän tulee jonkin verran lisäämään näitä transaktiokustannuksia alkuvaiheessa itsessä enemmän. Sieltä tulee kyllä joitakin miljoonia sitten ihan puhdasta kustannusta, joka täytyisi sitten sen kokonaisuutena olevalla positiivisella vaikutuksella niin sitten pystyy sitten kirimään ne kiinni. Missä määrin niin kuin ihan tarkalle euroina siitä tulee niitä lisäkustannuksia, se on osittain vielä laskennan piirissä ja riippuu esimerkiksi siitä, että minkälaisia niin kuin tietojärjestelmäratkaisuja sitten siihen tehdään, että nimenomaan ne maksatukset ja sen tyyppinen hallinnointi voi olla se suurin lähde. Jos ruvetaan niitä käsin tekemään ja lähinnä Excelillä ja Wordillä pyörittää, niin sitten tulee kallista ja tarvitaan kymmenittäin ihmisiä per maakunta sitä pyörittämään, mutta ei ihan ilmanen ole. Sitten tähän siirtymisestä tulee tietysti siirtymäkustannukset, joita on siis koko järjestelmä mukaan lukien tietojärjestelmä, että se on noin 200 miljoonaa, on sellainen työarvio, mitä on nämä muutoskustannukset. Mutta ne ei liity valinnanvapauteen, vaan tähän koko järjestelmän muutokseen. Suvi Hautanen verkko-uutisista. Kaksi kysymystä, joista ensimmäinen olisi tarkennus, kun ymmärsin, että siinä alussa viittasi tähän lainsäädännön arviointineuvoston huomioon, että tässä lakiluonnoksessa pitäisi tarkemmin määritellä, että minkä takia valtion rahoitus on parempi ratkaisu kuin maakuntien verotusoikeus. Ymmärsinkö oikein, että mielestäsi niin kuin toinen vaihtoehto olisi sitten siirtää tämä järjestämisvastuu valtiolle ja miksi se olisi parempi kuin maakuntien verotusoikeus? Siis viittasin siihen sitä, että myöskin arviointineuvostohan kaipasi perustelua oikeastaan kahteen paikkaan, eli tähän järjestämismalliin ja sitten, siis vaihtoehdon, ja sitten tähän maakuntien rahoitusasiaan. Se oli selkeämmin vielä se maakuntien rahoitus, ja siitä en puhunut, mutta myöskin tämä järjestämisratkaisu on. Ja perustuslakivaliokunta viime vaalikaudella totesi, että maakuntamalli, jota silloin ei sanottu maakuntamalliksi, vaan nämä itsehallintoalueet ja myöskin valtiollinen ratkaisu mainittiin. Minusta tämä maakunnallinen ratkaisu on parempi, kun siihen saa demokratiaelementin, mutta siis niin kuin periaatteessa olisi, ja perustuslakiasiantuntijakin on pitänyt esillä, niin olisi myöskin puhtaasti valtiollinen ratkaisu, mutta se on verrattuna nykyiseen kuntapohjaiseen järjestelmään, se olisi todella raju juttu siirtää jollekin valtiovirastolle, piiriorganisaatiolle tämä. Esimerkiksi tyyliin Kansaneläkelaitos järjestää sosiaali- ja terveydenhuollon, ja silloin Kelan piiritoimisto vastaa sen, mistä nyt on kunnat ja kuntayhtymät. Olisi aika iso muutos. Sitten toisena kysymyksenä tämä valtiovarainministeriön virkamiesraportti viime viikolta, jossa puhuttiin tästä valtion määrittävän budjetin pitävyydestä ja että siihen pitäisi vielä kiinnittää huomiota, niin mitä vaihtoehtoja siinä on, että miten voitaisiin huolehtia siitä, ettei tämä niin kuin budjetti pauku? Se on aika vaikea kysymys, koska nyt on lähdetty sellaiselle mallille, että lainsäädäntö mahdollistaa järkevän toiminnan, mutta se lailla ei oikein, niin välttämättä voisi sitten olosuhteiden erilaisuus huomioon ottaen käskeä sitten siihen. Vähän luulen, että siihen ei ihan tyhjentävää vastausta, niin että se niin etukäteen voidaan niin varmasti varmistaa, niin saada. Se on oleellisen tärkeää sitä nähdä, että se maakuntien rahoituslaki muodostaa sen rahoituksen perusta, että se on niin aito siinä, se menokurisääntö, se on yksi asia. Ja sitten toinen asia, millä on hirmuisen tärkeä merkitys, johon me pyritään koulutuksella ja informaatio-ohjauksella tämmöisellä vaikuttamaan, on se, että maakunnat valitsee fiksut ihmiset maakuntajohtajaksi, joka on se uuden maakuntakonsernin konserninjohtaja, ja fiksun ihmisen sote-järjestämisjohtajaksi. Tämä johtaminen on, ja jos katsotaan myöskin niitä tämä integraatioteeman alla, että mitä kautta se organisatorinen integraatio vaikuttaa, niin se on nimenomaan se hyvän johtamisen merkitys. Nyt lähinnä yrittämällä huolehtia sitten sen hyvän johtamisen toteutumisen, se on sittenkin se tehokkain keino. No, tukevia toimia on tämmöinen
kustannusvertailuiden parantaminen ja muuta, että se tulee tavallaan tietoisuuteen sit se kustannusvaikuttavuus, mitä siellä on, ja maakunnan käytäntöjen suhde sit siihen, mikä olisi semmoinen benchmark-käytäntö, eli tämä niin sanottu tiedolla johtaminen. Että nämä on niitä, nämä saattaa kuulostaa löperöltä, mutta nämä on tosiasiassa niitä keinoja, millä siihen oikeasti voi vaikuttaa. Sitten tietysti vaihtoehtoinen keino on suojata tavallaan purkamaan niin kuin palveluvelvoitteita alas, mutta kun tämä on yhdenvertaisuusharjoitus, niin se ei ole se reikki. Että lähinnä noita, mitä mä sanoin. Pitäisikö tätä maakunnan verotusoikeutta vielä pohtia tästä kustannusten hallinnan näkökulmasta? Pitää, ja sehän on tässä hallituksen linjauksissa on sanottu. Siis tämän kustannusten hallinnan näkökulmasta tämmöinen vallan ja vastuun tasapaino puoltaisi maakuntien rajoitettua verotusoikeutta. Ainut ongelma vaan on sitten se, että nämä maakunnat tältä veronmaksukyvyltään poikkeaa aika paljon, ja me pystytään aika nopeastikin osaan niistä lainsäädännön arviointineuvoston niistä huomioista tuomalla sinne hallituksen esitykseen niitä aineistoja, mitä meillä on jo verkkosivulla olemassa, missä tästä maakuntaveroteemasta mehän tehtiin sitten aika laajaa selvitystä jo keväällä, ja kun ne on tuhansia euroja per henki se maakuntien veronmaksukyvyn erot, niin se johtaa sitten siihen, että tämä ei ole niin yksinkertaisesti toteutettavissa tämmöinen ajatus tästä maakuntien osittaisesta verotusoikeudesta. Ja sitten tämä pragmaattinen kysymys on niin, että tämän muutoksen keskelle ottaa vielä sekin, niin se on vähän hankalaa. Ja sitten se maakuntavero täytyy myöskin suhteuttaa kuntaveroon. Ja silloin tulee aika vaikea keskustelu sitten kunnallisverotus. Tai sitten pitää keksiä joku ihan uusi veropohja, mitä kautta se maakunnallinen verotus tehdään. Se ei tule olemaan hyvä ratkaisu, että päästetään useita eri verottajia samaa palkkatuloa verottamaan, kun se johtaa lähinnä verotuksen kiristymiseen. Joo. Niin kun tuossa itsekin arvelit, niin kun eduskunta alkaa käsitellä näitä eri lakipaketteja, niin varmaan kiivain keskustelu käydään tästä varmaan monestakin asiasta, mutta valinnanvapaus on yksi. Ja siihen liittyen tämä niin sanottu pakkoyhtiöittäminen on jo opposition niin kun puheissa ihan kärkiteemoja, että sitä vastustetaan kiivaasti. Niin voisitko vääntää meille niin kun rautalangasta sen, että miksi se on niin kun tarpeen, mikä sen edut ja mitä sillä saavutetaan hyvää ja mitä haittoja siinä on, kuten tuossa sitten mainitsit, että tavallaan tuo kermankuorinta on vaikea kokonaan estää, mutta sitä voidaan hillitä, mutta miten sä tavallaan perustelet sen ja puolustat sitä ja sitten tavallaan ne ongelmat, mitä siitä väistämättä jää? Niin, hallitus perustelee sitä sillä, että nyt halutaan antaa vahva paino tälle, nyt mä kerron hallituksen perustelut, niin hallitus lähtee sitten siitä, että nyt tarvitaan riittävän vahva tuki sille asiakaslähtöisyydelle, eli sitten yksilön valinnasta lähtevälle asialle. Ja Suomessa tarvitaan tähän myöskin yhdenmukaisuutta yli koko maan, eli sitä asiaa ei voi jättää yksittäisten maakuntien päätöksen. Ja näistä lähtökohdista meillä on päädytty sellaiseen, tai hallitus silloin jo marraskuussa 2015 päätyi sellaiseen poliittiseen linjaukseen, että meillä halutaan antaa yksilölle, jokaiselle Suomessa asuvalle, oikeus lain perusteella valita sen julkisen, yksityisen tai järjestön ylläpitämän palveluntuottajan välillä perustasolla pääsääntönä, eli luen nyt tällä terminologialla, annetaan lailla subjektiivinen oikeus Tuomakselle tai Jaanalle tai Kirsille niin valita se, että onko se julkisen sektorin vai yrityksen vai järjestön omistama se sote-keskus. Tämä lähti tästä vahvasta asiakaslähtöisyys ja tästä yksilön valinnan korostuksesta, jolla haluttiin nimenomaan suosia sitä voimakasta asiakaslähtöisyyttä. No tästä seuraa sellainen eurooppa-oikeudellinen seuraamus, että kun se on suoraan laissa kirjoitettu subjektiivinen oikeus, niin samalla astui kuvaan mukaan tämä yhtiöittämisvelvollisuus. Eli tällä poliittisella linjauksella ja sen mukaisella valinnanvapauslailla se siirtyy EU-valtiontukioikeudessa tarkoitetulla tavalla markkinoille.
ja se pitää yhtiöittää. Valinnanvapaushan periaatteessa voitaisiin toteuttaa, jos tavallaan sille yksilön omalle valinnalle ja valtakunnalliselle yhdenvertaisuudelle niin annettaisiin vähän pienempi painoarvo, niin tämä voitaisiin tehdä niin kuin Ruotsissa on tehty, jolloin ei tarvitse yhtiöittää, mutta silloin ei voi kirjoittaa valinnanvapauslakiin niin yksilölle sitä suoraa valinnan oikeutta. Silloin pitää kirjoittaa niin kuin Ruotsin sosiaali- ja terveydenhuoltolaissa lukee. Siinä on, en muista numeroa ulkoa, mutta siinä on pykälä, jossa sanotaan, että maakunnilla on yksinoikeus julkisesti rahoitettujen sosiaali- ja terveyspalveluiden tuottamiseen. Kuulitte aivan oikein. Maakunnilla on yksinoikeus julkisesti rahoitettujen sosiaali- ja terveyspalveluiden tuottamiseen. Piste. Sitten siinä on toinen momentti. Maakunnat voivat halutessaan hyödyntää järjestöjä ja yksityisiä tuottajia. Piste. Ja sen jälkeen koko ruotsalainen tämä valinnanvapausmalli perustuu kunkin maakunnan, eli maakäräjien omiin päätöksiin. Ne on oikeudelliselta luonteeltaan ne isokki yhtiöt, ne on alihankkijoita sille julkiselle tuotantomonopolille. Ja kun se ei ole lakisääteinen oikeus, niin silloin ei tarvitse yhtiöitä. Tämä on nyt se ero ja tausta sitten tässä. Eli se meidän poliittinen perusasetelma voimakkaasti korostaa sitä jokaisen suomalaisen suoraa subjektiivista valintaoikeutta, niin tuo kylkiäisenä tämän, mutta tietysti valinnanvapaudessa olisi ollut erilaisia näitä toteuttamisvaihtoja. Tämä on niin kuin se perustelu, ja nythän se on viime kädessä sitten poliittinen valinta, että miten näitä erilaisia tavoitteita ja päämääriä ja niihin liittyviä riskejä tasapainotetaan. No niin, kiitokset Tuomakselle tästä ja jatketaan valinnanvapaus teemasta, mutta peruutetaan vähän taaksepäin ja mennään siihen käytäntöön, että mitä sen on ajateltu olevan. Ja ylijohtaja Kirsi Varhila kertoo nyt siitä. Löydätkö jostain setin sieltä? Tulee täältä. Ai se tulee täältä perältä. No niin, hienoa. Painelen tarpeeksi. No niin, hyvä. Kiitos. Valinnanvapaudesta on tarkoitus tulla taas APC-koulutuksessa oma settinsä tulevaisuudessa. Eli mä käyn vaan ihan näitä peruslähtökohtia tässä läpi, että mennään syvällisemmin sitten siinä seuraavassa kerrassa, jonka Erikka varmaan sitten meille kertoo, koska se on. Erikka Kostiainen unohti esitelläkin itsensä tässä tilaisuudessa. Koistiainen. Joo, se, että kaikki menee väärin. Joo. Mutta valinnanvapaus osa sote-uudistusta. Eli tämä sote-uudistushan on kokonaispaketti, jonka hallitusohjelmassa linjattiin niin, että ensin tehdään tämä perustaso, eli sote-järjestämisratkaisu ja maakuntalaki, ja sitten vasta kolmannessa vaiheessa tehdään valinnanvapauslainsäädäntö. Ja niinhän siinä sitten kävi, että hallitus päättikin aikaista ja kiirehtii tätä valinnanvapauslainsäädäntöä niin, että se tulee tässä koko sote-paketin yhteydessä, tai ainakin, että nämä on samaan aikaan eduskunnassa käsittelyssä. Se on jollakin tavalla, tietyllä tavalla hyvinkin ymmärrettävää, että näin on, koska tämä sote-järjestämislaki, maakuntalaki ja valinnanvapauslainsäädäntö muodostaa oman kokonaisuutensa. Siihen tietysti liittyy vielä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelun tuottamista koskeva lainsäädäntö, että jotta se paketti on täydellinen. Ja toki lukuisa määrä muuta lainsäädäntönä kaiken kaikkiaan. Ja kuten tässä jo aikaisemmin, en käy toistamaan sitä, mitä ministeri Rehula tai Tuomas tuossa totesi, se, että mitä tällä valinnanvapaudella pyritään tekemään, missä ne on tullut lähtökohdat aika selväksi, nopeuttaa sitä hoidon ja hoivan tarpeen arviointiin pääsyä, eli sitä kautta pyritään ennaltaehkäisemään niiden vakavien ongelmien syntymistä kaiken kaikkiaan, ja sitä, että mikä ehkä se erittäin hyvä filosofinen pohdinta, minkä Tuomas kävi tuohon valinnanvapauteen liittyen, eli asiakkaan itsemääräämisen oikeuden tukeminen ja korostaminen näissä tilanteissa, niin se on varmaan yksi ja ihan näitä peruslähtökohtia myös tälle valinnanvapaudelle. Ja tietysti sitten se, että valinnanvapaus valitsee asiakas nyt sitten mitä tahansa ja mistä tahansa, niin asiakasmaksu sitten on kuitenkin sitä tuottajasta riippumatta sama. Ja että uudistus on tarkoitus tulla voimaan vuoden 2019 alusta, ja aika nopealla aikajänteellä tämä rykästää, eli vuoden 2021 alkuun mennessä pitäisi sitten koko järjestelmän olla valmiina ja vauhdissa, eli siinä on kahden vuoden niin sanottu siirtymäaika, minä aikana sitten maakunnat voivat oman toimintansa sitten yhtiöittää, ja toisaalta sitten taas, missä se
yhtiöitetty palvelutuotanto tai myös tämä yksityinen palvelutuotanto voi sitten lähteä liikkeelle heti vuoden 19 alussa, mutta 2 vuoden siirtymäajalla tämä niin kuin on tarkoitus laittaa käyntiin. En käy hyvin yksityiskohtaisesti, teillä on tämä setti siellä, mieluummin keskustellaan niin kuin tätä läpi. Oikeastaan tästä kalvosta haluan korjata vain yhden asian. 1-1-2 päivähän meillä oli juuri hiljattain, mutta täällä on tuo 7. valinta hakeutua kiireettömään hoitoon ulkomaille. Et se nyt ei ihan pidä paikkansa, että tästä USAan lähdemme kiireettömään hoitoon ja asiakkaalla olisi siihen valinnan mahdollisuus. Siis EU-etamaiden alueella rajat ylittävästä terveydenhuollosta on tässä kyse, että sen korjauksen teen, jos käytätte tätä. Ja itse asiassa nyt samassa paketissa yhteydessä me tullaan rajat ylittävän terveydenhuollon osalta myöskin ne pykälät tarkastelemaan niin, että se vastaa tätä samaa mallia kuin mikä meillä on sitten kansallinen malli, niin se EU-rajat ylittävä terveydenhuollon malli on sitten yksi ja sama. No se, mitä asiakas sitten niin kuin voi valita, niin se voi valita sen sote-keskuksen ja sitten sen, niin kuin me sanotaan täällä, suun terveydenhuollon yksikön, ja niin lukee laissakin, mutta hammashoitolakai on se, minkä me ymmärretään niin kuin lähtökohtaisesti kansankielellä paremmin. Eli ja tässäkin sana voi valita. Pakko ei ole valita yhtikään mitään kenenkäänkään. Eli ja jos näin käy, että asiakas ei halua valita tai ei valitse, niin asiakas ohjataan sitten häntä läheisempään saavutettavissa olevaan sote-keskukseen. On se sitten yksityinen tai julkinen yhtiöitetty sote-keskus. Ja tässäkin kohtaa mietimme jopa niinkin hauskasti tätä, että jos samassa osoitteessa on 2 sote-keskusta ja toinen on ykköskerroksessa ja toinen kolmannessa, niin eikö se ykköskerroksen ole sitten aina lähempänä kuin se kolmannen kerroksen? Näin on. Eli kannattaa katsoa, mihin kerroksen yrityksensä perustaa, jos siinä on samassa osoitteita muitakin. Tämä on ihan nyt nyanssi tähän kohtaan. Mutta että näin sitä käytännössä on ajateltu, että se tulisi tapahtumaan ja käytännössä myös ajateltu, että se valinta tapahtuu siellä meidän kantajärjestelmässä. Siellä olette käyneet katselemassa niitä e-reseptejä ynnä muita, niin siellähän meillä suurin osa meidän terveydenhuollon palveluntuottajista on jo olemassa. Sosiaalihuollon palveluntuottajathan ovat sinne rekisteriin, kantarekisteriin nyt sitten vuoden 18 alusta lähtien vähitellen myös tulossa, eli sosiaalihuollon palveluntuottajat saavat tämän rekisteröintivelvoitteen joka tapauksessa sinne kantaan, ja sitä kautta sitten voidaan hyödyntää sitten tätä valinnanvapauspalvelutuotantoa myöskin. No sieltä saa sitten ihan näitä tavanomaisia lääkäri-, hoitajapalveluita, ja sitten sieltä saa myös sitten sosiaalihuollon neuvontaa ja ohjausta, ja lyhytaikaisia sosiaalihuollon palveluita, eli halutaan niin kuin tuoda tämä asiakkaan integroitu palvelukokonaisuus jo sinne perustasolle, sinne sote-keskustasolle. Ja sitten tavoitteena on myöskin, että kun tämä palvelukokonaisuus laajenee ja mahdollisuuksien mukaan jollakin se voi olla jo heti laaja, kun aloittaa toimintansa, sinne tulee myös erikoislääkäritason avovastaanottotoimintaa ja erikoislääkärikonsultaatiotoimintaa, joka tuottaa sinne sitten sen isomman ja laajemman kokonaisuuden. No maakunnan liikelaitos. Tämä on aivan järkyttävä nimi. Me ymmärretään, mikä on sairaala tai sosiaaliasema. Ei kukaan tule menemään maakunnan liikelaitokseen hakemaan jotain terveys- tai sairaanhoitopalveluita. Toivottavasti jossain kohtaa saamme sillä vähän järkevämmän nimen, mutta lakiteknisesti se on maakunnan liikelaitos. Ja se tarjoaa sitten ne palvelut, joita ei sieltä sote-keskuksesta saa. Se myös tekee asiakassuunnitelman asiakkaalle, asiakkaan palvelutarpeen arvioinnin perusteella, ja näitä toimipisteitä sitten ovat muun muassa nykyiset sairaalat, sosiaaliasemat ynnä muut, ja niin kuin Tuomas hyvin kertoi, niin näitä maakunnan liikelaitoksen toimipisteitä voi olla sitten siellä sote-keskuksen läheisyydessä tai yhteydessä, jotta sitten se asiakkaan palveluiden sujuva kokonaisuus tapahtuu. Ja näitähän voi olla myös, näin olen ymmärtänyt, myös maakunnan liikelaitokset sitä kautta, että maakunnat päättävät, vaikka jokaisella oma sote-liikelaitos on jollakin tavalla niitäkin ketjuttaa. Eli jos meillä saa Ampiaisesta koko maan kattavasti palveluita, niin niitä voi sitten saada maakunnan liikelaitoksistakin kaiken kaikkiaan. Eli tässä on enemmänkin ehkä mahdollisuuksien ikkuna auki, että mitä kaikkea niin kuin voidaan ajatella, mitä mahdollisuuksia tämä valinnanvapausjärjestelmä tätä kautta antaa. No se, että maakunnan liikelaitoksella on sitten käytettävissään
minulla on tuolla vielä erikseen maksusetelistä ja asiakassetelistä, niin sillä on käytettävissä asiakasseteli ja henkilökohtainen budjetti sitten siinä kohtaa, jos ja kun asiakas niin haluaa tai maakunta on niin päättänyt, eli ensinnäkin asiakassetelistä on pykälissä se pakko, että maakunnan on pakko ottaa asiakasseteli käyttöön, mutta että maakunta saa itse valita, missä palveluissa se ottaa asiakassetelin käyttöön. Mutta siinä palvelussa, kun se ottaa asiakassetelin käyttöön, niin se maakunnan oma toimintakin menee niin sanotusti markkinoille, eli maakunnan liikelaitos ei voi sitä enää omana toimintanaan tuottaa. Eli näitä kaihia, lonkka, tekonimen leikkauksia ynnä muita, että jos niihin maakunta ottaa asiakassetelin käyttöön, niin maakunnan liikelaitos ei niitä sitten itse enää tee. Henkilökohtainen budjetti on ehkä se, mitä tässä esityksessä on eniten tällä hetkellä hymistelty, eli tietyllä tavalla otettu vastaan näitä paljon erilaisia palveluita tarvitseville henkilöille, joille voidaan laatia palvelusuunnitelma, joka sisältää monia eri palvelukokonaisuuksia, ja sitten antaa hänelle niin sanottu henkilökohtainen budjetti, että hän voi itse päättää, mistä ne palvelut sitten ottaa. Mutta hän ei voi ottaa niitä sieltä maakunnan liikelaitokselta, jotta ei tulisi tätä samaa markkinoille menoa, vaan hänen täytyy ottaa se sitten sieltä yhtiöitetystä muusta palvelutoiminnasta. Eli tämän tyyppisiä eroja siellä kaiken kaikkiaan on. No, maksuseteli ja asiakasseteli ja sitten vielä nykyinen palvelusetelikin, ettei vaan asiat menisi sekaisin, mutta että jatkossa unohdamme nykyisen palvelusetelin kokonaan. Ja katsotaan, tuleeko siihen joku siirtymäaika niin kuin palvelusetelin käytöllä, mutta että uudet setelit, nämä maksu- ja asiakassetelit, on aika lailla toisenlaisia kuin nykyinen palveluseteli. Nykyinen palveluseteli esimerkiksi on aika usein tulosidonnainen ynnä muuta. Nämä eivät ole, vaan nämä on ihan yhtäläisenä asiakasmaksuun perustuvia seteleitä. Ja nämä eivät ole myöskään, niin kuin nykyinen palveluseteli on kuluttajasuojalain aloista toimintaa, niin nämä on sitten ihan järjestämisvastuun olevaa toimintaa, eli sitä kautta käsitellään normaalia sosiaali- ja terveydenhuollon palveluna. Maksuseteli on seteli, jonka voi saada sieltä sote-keskuksesta asiakas, mikäli hän haluaakin jonkun itsenäisen osakokonaisuuden siitä omasta palvelutarpeesta joltakulta muulta palveluntuottajalta. Aika usein käytetään esimerkiksi sitä fysioterapiaa, että onkin joku tietty fysioterapeutti, jonka palveluita haluaa käyttää, niin silloin sote-keskus on velvoitettu antamaan asiakkaalle sen palvelusetelin, anteeksi, käytän itsekin väärää termiä, maksusetelin, jotta asiakas voi valita sen palvelun tuottajan, mutta edelleenkin sote-keskus vastaa siitä palvelujen kokonaisuudesta. Asiakassetelin myöntää sitten se maakunnan liikelaitos, ja sen oikeastaan tuossa selitinkin, että asiakassetelipalvelu on sitten se palvelu, mitä maakunta ei voi itse sitten enää jatkossa tuottaa, mutta että maakunta päättää, missä palvelussa ottaa sen käyttöön, ja se on myös tällainen itsenäinen osakokonaisuus. Aika usein meillä tänä päivänä erilaisia operaatioita, mutta se voi olla myöskin esimerkiksi sosiaalihuollon tehostettu palveluasuminen, eli todetaan, että vanhus tarvii tehostettua palveluasumista, maakunta päättää ottaa tehostetussa palveluasumisessa asiakassetelin käyttöön, jolloin maakunta ei enää itse sitten tuota tehostettua palveluasumista. Ja tänä päivänä aika monet meidän kunnista jo lähes kokonaan ostaa tehostetun palveluasumisen muualta kuin tekevät sitä itse. No, tässä on käyty sitten sitä, oikeastaan tätä on tullut jo, että miten nämä perustason palvelut vahvistuu, tuli hyvin tuossa Tuomaksen esityksessä, eli en ali käymään tätä läpi, oikea-aikainen palvelu ja hoito, päästään siihen ennaltaehkäisyyn, matalan kynnyksen palveluihin, varhaisen puuttumisen logiikka, eli tätä kaikkea niin kuin nähdään siellä olevan taustalla, että miten me pystytään tällä edistämään. Ja se yksi kysymys, mikä tulee usein, että kaikki me emme pysty emmekä kykene itse tekemään näitä valintoja, ja siellä on aika monessakin pykälässä, itse asiassa lähes kaikissa pykälissä, koskee se sitten henkilökohtaista budjettia, asiakasseteliä, maksuseteliä, sote-keskuspalvelun tuottajaa tai maakunnan liikelaitosta, niin joka paikassa on se velvoite, että asiakasta pitää aina ohjata ja neuvoa niissä palveluissa eteenpäin, että missä voisi olla hänelle ne oikein tyyppiset palvelut. Mutta myös sen lisäksi
tulee sosiaalihuollon asiakaslakiin ja terveydenhuollon potilaslakiin itse asiassa luku, kumpakin oma luku, muutamia pykäliä tuetusta päätöksenteosta, eli asiakas voi valita itselleen niin sanotun tukihenkilön siihen tuettuun päätöksentekoon, että hän saa apua ja neuvoa ja ohjausta sitten siinä päätöksenteossaan. Eli on pyritty turvaamaan myöskin ne henkilöt ja heidän tarpeensa, jotka eivät itse pysty päättämään sitä tai pysty valitsemaan niistä palveluita. No, maakunta voi näitä palveluita tuottaa, kuten nykyisin kunta, hyvin paljon pitkälle. Edelleen on olemassa sekä ostopalvelut siellä taustalla, niin kuin nykyisin kunnat ostaa paljon ostopalveluna palveluita, tuottavat itse, ostavat muilta kunnilta, niin maakunnalla on ihan näitä samoja keinoja käytettävissään. Ja kävin jo äsken läpi tuota henkilökohtaisesta budjettiin ja asiakasseteliin. Ja sitten tämä yhtiöittämisvelvollisuus, jonka Tuomas Pöysti kävi tuossa äsken jo hyvin läpi. Siellä on myös todettu näitä kriteereitä sille palvelun tuottajalle, eli sote-keskukselle tai hammashoitolalle, mitä siltä edellytetään, ja oikeastaan nämä on paljon niitä asioita, jotka on siellä sote-palvelutuotantolaissa, mutta näiden lisäksi maakunta voi vielä edellyttää omia kriteereitä sille palveluntuottajalle, jotta voi tulla maakuntaan palveluntuottajaksi. Eli siellä on myös tämän tyyppisiä niin kuin mahdollisuuksia olemassa, ja todennäköisesti näköistä onkin, että maakunta myöskin niitä omia kriteereitä sinne laittaa. Ja sitten me tulee itse asiassa olemaan niin kuin erilaisia sote-palveluntuottajia. Me tulee kaikilta sote-palveluntuottajilta tullaan vaatimaan rekisteröityminen, eli tietyllä tavalla nykyisen kaltainen lupa. Nykyisinhän meiltä vaaditaan vain yksityisiltä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon palveluntuottajilta lupamenettely, jatkossa siis kaikilta. Ja sitten tulee ne palveluntuottajat, jotka ovat valinnanvapauden palveluntuottajia, ja niiden pitää sitten vielä täyttää maakunnan asettamat edellytykset sille palvelutuotannolle. Mutta sinne ulkopuolelle jää vielä muita palveluntuottajia, jotka ovat niitä ihan privaatteja, eli täysin yksityisiä, jotka eivät sitten tämän julkisen rahan palveluita ole tuottamassa. No sitten tämä kustannuspuoli tässä valinnanvapausmallissa kaiken kaikkiaan. Nämähän on karkeita arvioita, miten me on arvioitu näitä tapahtuvan, että miten tämä raha sitten jatkossa tässä jakautuu. Eli oikeastaan täällä näkee se, että millä tavalla tämä menee, että sote-keskukset suurin piirtein me on arvioitu, että semmoinen 3,5 miljardia vähän vaille olisi rahavirtaa sinne suuntaan, hammashoidon osalta tuommoinen 0,3 miljardia. Asiakassetelipalvelut menee sinne vaille 3 miljardiin ja henkilökohtaisen budjetin palvelut siellä 1,5 miljardin luokkaa kaiken kaikkiaan. Ja maksuseteliosuutta, joka sisältyy siis tänne näiden sote-keskuksen ja hammashoitoloiden osalta, niin sen summaa emme tällä hetkellä vielä osaa karkealla tasolla kyllä niin kuin tuosta potista, joka on noin 4 miljardia, niin arvioida kaiken kaikkiaan. Eli tuosta kokonaisuudesta tulee vähän yli semmoinen 8 miljardin potti, joka tietyllä tavalla ajateltuna siitä koko meidän julkisen rahoituksen osasta olisi sitten jatkossa siellä yhtiöitetyn palvelutuotannon rahoituskokonaisuudessa. Sitten se oli mun settini tässä kohtaa. Kiitoksia. Niin, tuleeko tässä kysymyksiä mieleen? Sä tarvit, että se menee tuon striimaukseen. Ensinnäkin ihan semmoinen kommenttiluokkainen kysymys, että muutama vuosi sitten puhuttiin kovasti siitä hoitotakuusta, niin se nyt ei sitten tämän myötä siirry minnekään. Se on siellä taustalla ja samalla tavalla valtuunnan tasolla pitää hoitaa asiaa, kun on ollut. Mikki ei ole päällä. Katsokko Erkka? Joo. Mutta mä voin toistaa, että sä kysyit sitä hoitotakuuta. Joo. Niin, itse asiassa just ministeri piirteli tuohon, käytän hyödyksenne flappeja. eli,
Eli täällä on sitä muuta lainsäädäntöä tämän sote-osasta, eli hoitotakuulainsäädäntö on tätä muuta lainsäädäntöä. Se ei muutu tässä yhtään miksikään. Eli jos sä tuut sote-palveluntuottajaksi tuottamaan julkisella rahalla sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, olet silloin sitoutunut myös hoitotakuun säädöksiin. Eli se, että jos me muutetaan muusta syystä hoitotakuun lainsäädäntöä, joka meillähän tällä hetkellä istuu, hoidon saatavuutta arvioiva työryhmä, niin jos sen perusteella tulee sinne, että halutaan tehdä muutoksia siihen hoitotakuulainsäädäntöön, se on toinen asia. Mutta siis palveluntuottaja pitää noudattaa hoitotakuulainsäädäntöä, mikäli toimivat julkisella rahalla palveluissa. Mä haluan tuohon sanoa semmoisia, lainaan tuota Kirsin mikrofonia näin. Nyt meni hankalaksi. Niin. Semmoinen, että tässähän on puhuttu tästä yhtiöittämispuolesta, mutta tässä on vähemmällä julkisella huomiolla, tässä tapahtuu toinen siirtymä. Tässä määritellään julkinen ja yksityinen uudelleen. Tännehän tulee siis jäämään puhtaasti yksityinen, missä ollaan sopimussuhteessa, mikä maksetaan yksityisellä tai vakuutusyhtiön rahalla ilman julkista korvausta, johon sovelletaan kuluttajan suojaa. Mutta sitten on tämä julkinen puoli, joksi määritellään kaikki ne palvelut, jotka toteuttaa Suomen perustuslain 19 pykälää, jotka on maakunnan järjestämisvastuulla. Ja vaikka siellä on yksityinen tuottaja mukana, niin ne on luonteeltaan julkista toimintaa ja niiden yksityisten tuottajien pitää noudattaa tätä julkis- ja hallinto-oikeudellista säännöstä. Eli tässä on tämä toinen puoli sitten tässä järjestelyssä. Se on myöskin erittäin iso yhteiskuntapoliittinen linjaratkaisu. Eli sait juristin selvityksen tähän samaan asiaan. Joo. Se itse asiassa sanotaan aika hyvin tähän näin. Se paremmin. Hyvä. Juha Kartanen, hoiva- ja terveyspäivä. Tämä alaviiva tässä, se oli, sanoitko noin 8 miljardia tuosta, kun ungefär laskee? Ungefär, joo. Niin, nämä on nyt tietysti tämmöisiä arvioita vielä, mutta sitten täällä 31.1. tämä 100-sivuinen, täällä oli niin 6,5 miljardia tulisi tähän valinnanvapauden piiriin, niin kauanko tämä vielä elää? Kauanko tämä vielä elää? Täytyy sanoa, että mä oon itsekin pitänyt koko ajan sillä näppituntumalla sitä 6 miljardia. Mä sain tämän kalvon nyt viikonloppuna ja kysyin Tuomakseltakin, että uskaltaako tämän esittää täällä teille tänään, että miten tämä nyt arvioidaan, mutta että väittäisin, että meidän laskenta menee koko ajan niin kuin tarkemmaksi. Eli mä väitän, että tämä on ehkä enemmän liki sitä totuutta kuin se. Ja todennäköisesti me lähdetään enemmän sieltä 4-6 miljardin potista liikkeelle, ja sitten me menemme kohti enemmän 8 miljardia. Tätä lainsäädännön vaikutusarviointi, tai lainsäädännön arviointineuvoston vaikutusarvion osalta kaipasi näitä tämmöisiä määrällisiä vaihteluvälejä, niin mehän lähdetään siitä noin 3-4 miljardista liikkeelle. Ja silloin esimerkiksi se 6 miljardia on semmoinen, mikä silloin oli siinä paksussa puntassa, niin se on tämmöinen lähivuosien todennäköinen mediaani, mutta sitten kun tämä menee maksimiin, niin meidän arvio, että se sitten on suurin piirtein tässä 8 miljardissa, sit, kun se on täysin määrässä, mutta siihen menee vuosia, ei ole mitenkään odotettavissa, että esimerkiksi 2021, niin oltaisiin vielä tuossa 8 miljardia. Sitten sain luvan pyytää myös toisen kysymyksen. Tässä valinnanvapauslain lopussa oli tämä, että niin kuin totesitkin, että jos ihminen ei itse valitse, niin sitten annetaan se, mikä on lähin. Puhutaan, että lähin sosiaali- ja terveyskeskus tai suunhoidon yksikkö. Miten se lähin määritellään? Pitääkö se olla sen 15 pykälän sen täyden palvelun yksikkö vai voiko tuottaja omistuspohjasta riippumatta tehdä jonkun tämmöisen kioskin, josta hän imuroi sitten asiakkaita tänne sote-keskukseen? Joo, meillä lähtökohtana on ollut tietysti se, että se on se täyden palvelun sote-keskus se, ja lähin saavutettavissa oleva, mutta että nämä on siltä osin
eli se 15 pykälän mukainen. Mutta siltä osin tietystikin, että me ollaan itsekin todettu, että me ollaan laitettu keskeneräisenä tämä lausunnolle, eli nämä vaatii kaikki sitä vielä sitä tarkentamista, ja varsinkin jos lähdetään siitä, että se on ton tyyppinen kioski, joita varmasti joitakin, niitäkin tulee olemaan, niin sitten se, että mikä sen kioskin repertuaari on, että pitääkö siihen säädellä jollakin tavalla sitä, että mikä se on, saatikka se 15 pykäläänkin se sote-keskuksen niin kuin toiminnan volyymi, niin pitääkö niitäkin kriteereitä vielä tarkentaa. Itse asiassa olemme sitä mieltä, että pitää. Eli nämä on kaikkea sitä, mitä vielä teemme jatkotyössä. Eli Suvi Hautanen verkko-uutisista. Kysyisi vielä tarkennuksen tähän kalvoon, että siis nämä luvut, mitä tuossa alarivissä on, niin se on siis se maksimi, niin mitä ne minimiluvut sitten ovat näillä osa-alueilla? No siis tässä... Mä en sano suoraan, että se on se maksimi joidenkin vuosien kuluttua, eli niin kuin Tuomas hyvin sanoi, että siellä vuonna 2021-2023 aletaan olemaan tuolla maksimissa, mutta nämä on nyt niitä vaihteluvälejä, millä me ollaan tätä laskettu, eli kyllä se tuossa niin kuin varmaan se todellisuus tulee sitten 6-8 miljardia sitten pyörimään siinä lopputulemassa, kun ollaan muutama vuosi menty eteenpäin. Mutta toki, jos ja kun maakunnille jää, ja kuinka laajasti sitä mahdollisuutta, että maakunta voi itsekin vielä antaa lisää palveluita sinne sote-keskukselle, niin toki tämä euromäärä täällä lisääntyy, mutta sitten pitää toisaalta pitää koko ajan huomioon se, että perustuslaki edellyttää, että meillä on maassa yhdenvertaiset palvelut, eli mikä on se maakunnan, kuinka laajaksi maakunnan mahdollisuus tulee antaa niitä palveluita sinne sote-keskukselle yli sen, mitä tässä laissa todetaan. Niin, eli siis olisin kysynyt vielä, kun puhuit tästä asiakassetelin käyttöönotosta, että maakunta saa päättää, että missä palveluissa se otetaan käyttöön, ja sitten tästä yhtiöt, tai siis siitä, että sitten ne palvelut tulevat markkinoille, mutta kai sen tämä maakunta edelleen voi yhtiönsä kautta niitä samoja palveluja tuottaa. Joo, kyllä, ilman muuta, mutta silloin se on niin sanottu ihan normiyhtiö, eli voi mennä konkurssia ihan niin kuin mikä muukin tahansa yhtiö, kyllä voi. Onko siis joku prosenttiosuus sitten olemassa, että kuinka paljon tai missä palveluissa tämä niin kuin asiakasseteli pitää ottaa käyttöön? No tästähän on paljonkin keskusteltu sitä prosenttiosuudesta, ja liekkö ollut siellä meidän joulukuun versiossa jopa siellä 11-kohtaisissa perusteluissa kirjoitettu, että se prosenttiosuus oli 15%, mikä pitäisi ottaa käyttöön, ja lukuisia kysymyksiä on sen jälkeen tullut esille siitä, että miten tämä 15% lasketaan, mistä liikevaihdosta, ja onko se palvelu aloittain, palvelusektoreittain, toiminnoittain, miten se 15% lasketaan, vai lasketaanko se koko maakunnan liikelaitoksen niin kuin toiminnan volyymista. Ja tähän meillä ei ole vielä antaa kyllä mitään vastausta. Jenni Beck, Hyvyysasvalde. Mä kysyisin näistä asiakasmaksuista, miten ne tulee määräytymään. Nythän kunnat voivat päättää niistä jossain määrin itse. Eli meillä lähtee nyt käyntiin asiakasmaksulain kokonaisuudistus. Ministeri taisi tuossa puheenvuorossa sanoa, että hän tällä viikolla asettaa työryhmän sitä uudistusta tekemään, ja se työryhmä istuu tämän vuoden ajan, eli on tarkoitus sitten, että meillä tähän sote-uudistukseen liittyen olisi sitten asiakasmaksujen kokonaisuudistus käytynä läpi. Ja tänä päivänähän me tiedetään se, että meillä on erityisiä haasteita ehkä siinä, että kunnilla on jonkun verran liikkumavaraa niissä asiakasmaksuissa, että ne ei tuota sitä niinkään suurta ongelmaa ja haastetta kuin se, että meillä on avo- ja laitoshoidon maksuissa äärettömän suuret erot, eli näiden yhtenäistäminen on se iso kokonaisuus. Samalla myös reformiministerit halusivat, että otetaan nämä maksukatot myös huomioon, sekä lääke- että sairaanhoidon maksukatot tässä asiakasmaksutyössä. Jaana Savolainen, Helsingin Sanomat. Miten tässä nyt, kun tarkoitus on niin kun nopeuttaa ihmisten hoitoon pääsyä, ja minulla katse kohdistuu nimenomaan tuohon hammashoitoon, että nyt on oletettavissa, että muuttuu semmoiseksi, että julkisen hammashoidon piiriin tulee paljon enemmän asiakkaita, koska jos yksityinen, joka jää täysin yksityiseksi, sieltä poistuu Kelakorvaukset, ja sen käyttö on nytkin vähentynyt, kun Kelakorvausten osuus on pienentynyt, niin heräsi kysymys tästä palvelulupauksesta, että miten se tullaan antamaan, ja oliko se niin, että jokainen maakunta voi määritellä sen, että mistä yhteiskunta vastaa ja mistä ei, koska varmasti tulee niin kuin palvelujen käyttö lisääntymään myös niin kuin tämän uudistuksen myötä.
Joo, mä aloitan tuosta palvelulupauksesta. Hallitushan on linjannut hallitusohjelmassaan tämän julkisen palvelulupauksen. Itse henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että perustuslain 19 pykälä on meidän palvelulupaus. Jokaiselle pitää taata riittävät sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, ja oikeastaan lain alihan tämmöinen julkinen palvelulupaus ei voi mennä. Julkinen palvelulupaus voi sanoa jotain enemmän kuin se, minkä laki säätää. Laki säätää aina minimin. Eli se kannattaa pitää mielessä, että jos maakunta antaa julkisen palvelulupauksen, se tarkoittaa, että maakunta haluaa antaa jotain enemmän kuin se minimi, tai sitten se palvelulupaus on, että todetaan, että meillä sote-keskukset on esimerkiksi avoinna kello 21 asti tai jotain muuta vastaavaa, eli tehdään ehkä näistä nykytilanteista poikkeavia lupauksia, mitä sinänsä tapahtuu kaiken kaikkiaan. Mutta sitten tämä kokonaisuus hammashoidon osalta, niin ensinnäkin täytyy huomioida nyt koko ajan se, että kouluhammashoito jää sinne kouluterveyden yhteyteen. Että sehän ei poistu yhtään minnekään. Että se pysyy siellä, ja siellähän tehdään tarkastusten lisäksi myös korjaavia toimenpiteitä ynnä muita, että se kannattaa pitää mielessä. Ja sitten se, että se hammashoito, mikä tulee tähän valinnanvapauden piiriin, joka siellä 15 pykälässä nyt on selitettynä, niin samanaikaisesti siinä tulee myös ne hoitotakuun lainsäädännöt ynnä muuta, ja tullaanko niitä ohjeistuksia muuttamaan. Tänäkin päivänä meillä jo aika usein on se, että terveen aikuisen suu tarkastustakaan ei tarvitsisi tehdä kuin 2 vuoden välein. Eli näillä muilla keinoilla sitä pystytään tai voidaan ja yritetään ainakin säädellä sitten niin, että ne kustannukset eivät sieltä karkaisi, ja erityisesti ne potilaat saadaan, hammashoidon potilaat hoidettua, joilla se akuutti hammashoidon tarve on, ja saadaan se suu peruskuntoon sieltä. Niin, kiitos Kirsi. Kirsi, oletko sä tässä loppuun asti, niin voi vielä kysyä sitten, mutta mennään eteenpäin. Julkisuudessa on paljon, puhutaan vain terveydenhuollosta sote-uudistuksessa, niin ajateltiin, että otetaan tähän loppuun myös vähän sosiaalihuollon näkökulmaa. Eli erityisasiantuntija Virva Juurikkala kertoo teille siitä. Ole hyvä. Hei, joo. Mennään kokonaisuudessa vähän pienempiin ja yksityiskohtaisempiin asioihin, ja lähdetään tästä sosiaalihuollon kokonaisuudesta ja sosiaalihuollon asiakkaan osalta, mitä tämä siellä tarkoittaa. Mentiinkin heti väärään suuntaan. Oikein puolen. Ja mistä se sosiaalihuolto on silloin, kun sosiaalihuollosta puhutaan, niin lähdetään tästä koko sosiaaliturvajärjestelmästä liikkeelle ja tarkoitetaan yleisiä sosiaalipalveluita, joita on tämä sosiaalihuolto, mukaan sosiaalityö, sosiaaliohjaus, kotipalvelut, tämmöisiä hyvin kaikille tarpeen mukaan olevia palveluita. Sitten puhutaan myös erityispalveluista, jotka on kohdennettu tietyille asiakasryhmille. Näitä on esimerkiksi lastensuojelu tai kehitysvammapalvelut tai kuntouttava työtoiminta, johonkin tiettyyn spesiaalin tarpeeseen tulevia asioita. Ja sitten on tämä toimeentulotuki tietysti ja muut taloudelliset etuudet, mitä tulee. Ja tämä sosiaalinen rooli on aika erilainen kuin terveydenhuolto, eli tämä sektori, minkä kanssa tehdään töitä, niin on tietyllä tavalla laajempi. Tehdään monien kunnan eri toimijoiden, varhaiskasvatuksen ja koulujen kanssa töitä ja monien muidenkin toimijoiden kanssa. Et siitä kauttakin tämä palastelu tähän uuteen järjestelmään ei ollut tietyllä tavalla ehkä niin yksinkertaista, tai se lähtee niin erilaista lähtökohdista kuin esimerkiksi terveydenhuolto, joka on tuottanut meille päävaivaa ja tuottaa edelleenkin, että tätä täytyy niin kuin miettiä, miten tämä sosiaalihuollon kokonaisuus saadaan tässä uudessa toimimaan mahdollisimman hyvin. Nyt kun nämä rakenteet alkaa olla selvillä, niin nyt jotenkin on se aika lähteä tätä sosiaalihuollon puolta vielä vahvemmin nyt miettimään. Ja ehkä tämä kokonaisvaltaisuus on sellainen, mikä tässä sosiaalihuollossa tulee vahvasti, että päinvastoin ehkä kuin terveydenhuollossa, jossa se asiakkaan tulo siihen lähtee jostain tietystä yksilöllisestä ongelmasta tai kohteesta, niin sosiaalihuollossa sisääntulokin saattaa olla tietyn asian kautta, mutta silloin työskennellään perheen kanssa monesti, otetaan omaiset siihen mukaan. Joskus käydään niin kuin työelämän kotiin asumiseen liittyviä, koulutukseen liittyviä, että se teema on kauhean laaja ja harvoin sieltä pystyy ottamaan sellaista yksittäistä asiaa kauhean irralleen, mikä vaikuttaa sitten näihin, miten näitä asioita tässä tulevaisuudessakin järjestetään. Tässä on vielä tämä samainen kuva, miten sosiaalihuollon palvelut täällä valinnanvapausmallissa menee. Eli sote-keskus on se paikka, jossa sitä ohjausta ja neuvontaa saa. Se on se ensimmäinen, jos täällä yleensä lähdetään liikenteelle. Mutta valtaosa sosiaalihuollon palveluista on täällä maakunnan liikelaitoksen tuottamana jatkossakin.
Ja siellä näitä valinnanvapauden mahdollisuuksia asiakkaalle tulee tämän asiakassetelin kautta ja henkilökohtaisen budjetin kautta. Ja ylipäätään se, että nyt tämä valinnanvapausmalli, että voi valita sen toimipisteen maakunnankin laitoksista, mihin haluaa mennä asioimaan, se on uutta sosiaalihuollon puolesta. Samoin kuin tämä, että voi valita tai esittää toiveita sen ammattihenkilön, jonka kanssa haluaa asioida. Se on kokonaan uusi asia ja se tulee vaikuttaa myös meidän sosiaalihuollon kenttään siihen, miten me toimitaan. Että miten tuossa aamun puheenvuorossakin Tuomas toi, että meidän täytyy löytää sosiaalihuollon kentällä sellainen uudenlaisempi, asiakaskeskeisempi työskentelytapa, vielä enemmän uudenlaisia malleja toteuttaa niitä sosiaalihuoltoja. Ja tässä on tämän sama asia, eli sote-keskus on se, mistä sitä tietoa saa. Sinne voi mennä sen ongelman kanssa, oli se mikä vaan, ja siellä neuvotaan, miten tätä asiaa lähdetään purkamaan. Ja toki on tarkoitus, että annetaan se ensiapu jo siellä sote-keskuksessa, jos pystytään lyhytaikaisilla palveluilla auttamaan, antamaan esimerkiksi kotipalvelua heti siihen väliaikaiseen tarpeeseen, niin se on tarkoitus hoitaa siellä heti. Eli vahvistettaisiin niitä matalan kynnyksen, helposti saatavilla olevia palveluita, mihin on helppo mennä ja mistä saat apua ja neuvoa. Miten omassa ongelmassa voisi mennä eteenpäin. No, jos ei siellä sitä palvelua ole tarjolla, niin kuin niitä palveluita kuitenkin aika niukasti siellä sote-keskuksessa sosiaalihuollon osalta on, niin sote-keskus ohjaa sitten tänne maakunnan liikelaitokseen, ja siellä toimitaan ihan sosiaalihuoltolain mukaisesti. Asiakkaalle tehdään laajempi palvelutarpeen arviointi, asiakassuunnitelma, mietitään se kokonaisuus ja järjestetään niitä pidempiaikaisia sosiaalipalveluita. Ja tämä on iso muutos sosiaalihuollon kentällä ja tämä voi tarkoittaa ja tuleekin tarkoittamaan sitä, että näitä palveluita järjestetään eri tavalla. Ihan jo pelkästään tämän sote-uudistuksen kautta, ei vain valinnanvapauden, vaan ihan jo sote-uudistus tuo tänne sosiaalihuollon kentälle keinoja ja myös mahdollisuuksia järjestää näitä palveluita eri tavalla. Eli varmasti tulee käymään näin, että näitä tämmöisiä vaativimpia sosiaalipalveluita, esimerkiksi lastensuojelun palveluita, johon tarvitaan psykiatrista erityisosaamista tai jotain muuta erityisalan tuntemusta, näitä tullaan tietyllä tavalla keskittämään, hakemaan sinne niitä osaajia. Meillä on tällä hetkellä aika haastava tilanne kunnissa, jotka vastaavat yksin näistä kaiken tasoista sosiaalipalveluista, niin ei ole työntekijöitä, ei ole välttämättä tietoa ja asiakkaitakin näitä vaativia voi olla aika harvakselta. Eli tässä on tarkoitus sitä asiakasturvallisuutta ja sitä työn laatua lähteä vahvistamaan. Pystyy maakunta miettimään järkevästi, minkälaisia resursseja meillä on, minkälaista tarvetta maakunnan asukkailla on ja miettiä ne uudella tavalla. Ja tämä tarkoittaa sitten työntekijän näkökulmasta myös, että työtehtävät voi siellä kunnassa tai omassa toimipisteessä, on se sitten siellä sote-keskuksessa tai liikelaitoksessa, niin voi jonkin verran muuttua. Mutta se on se tärkeä, että yritettäisiin jatkossakin järjestää asiakaslähtöisesti, välttää niitä turhia muutoksia. No, tämä on asia, tämä sosiaalihuollon yhteys tänne kuntaan jääviin palveluihin ja kuntaan jääviin toimintoihin, niin tämä on tärkeä asia. Se pitää se yhteys yllä. Tarvitaan, kouluihin tulee jäämään sosiaalityöntekijöitä, asiakkaita on siellä päivähoidossa, sinne tarvitaan yhteistyötä ja kunnan kaikki nämä kulttuurivapaa-ajan toiminnot, ne liittyy sosiaalihuollon toimintaan ja palveluihin. Että nämä on hirmu tärkeää pitää nämä kontaktit ja yhteistyö yllä. Mutta tämä on varmasti se tärkein sosiaalihuollon osalta oleva asia, että meillä on iso joukko asiakkaita, jotka tarvitsevat paljon palveluita. Niitä on määräisesti se 10%, että ehkä ne ei tässä isossa volyymissa, kun nyt puhutaan paljon näistä terveydenhuollon isosta asiakasmääristä, niin tässä kokonaisuudessa se on pieni ryhmä, mutta tämä on myös segmentti, joka maksaa paljon. Se tarvitsee paljon erilaista osaamista ja semmoista koordinoituja palveluita, ja tähän meidän täytyy tulevaisuudessa niitä sosiaalihuollon osalta niitä paukkuja ihan erityisesti käyttää yhteistyössä terveydenhuollon kanssa. Eli tämä ryhmä, jos joku, niin edellyttää niitä integroituja palveluita ja niiden järjestämistä. Ja sitä kautta se, mikä tulevaisuudessa tulee entistäkin tärkeämmäksi, on tämä palveluohjauksen merkitys. Miten sitä lähdetään sekä maakunnissa järjestämään suoraan niissä liikelaitoksissa. Asiakas toki voi mennä sosiaalipalveluita tarvitessaan suoraan sinne maakunnan liikelaitokseen. Mutta myös siellä sote-keskuksessa. Ja asiakas voi saada kummastakin paikasta näitä palveluita. Että tämä palveluohjaus, että tiedetään, missä se kokonaisuus näiden paljon tukea tarvitsevien osalta menee, niin se on tärkeää olla jollakin niin sanotusti käsissä. Ja tietysti nämä omatyöntekijät ja muut, mitkä sosiaalihuoltoonkin jo tälläkin hetkellä tarjoaa, että asiakkaalla on oikeus saada sellainen nimetty työntekijä, niin nämä varmasti nousee nyt tässä uudessa mallissa entistä tärkeämpään rooliin. Että tarvitaan tietty ryhmä entistä enemmän sitä semmoista koordinoivaa ja tukea ja semmoista mukana kulkemista, rinnalla kulkemista, että ne tarvittavat palvelut saadaan.
No, rakenteellinen sosiaalityö on sellainen sana tai termi sosiaalityöstä, joka on ihan pakko tässä yhteydessä nostaa esille. Tämä on kuntien tehtävä ja kaikkien täällä tarkoitetaan sitä asiakastyöstä saatavaa tietoa, jota sosiaalihuollon kentällä, siellä on sitä hiljaista tietoa paljon, niin meidän täytyy alkaa entistä aktiivisemmin keräämään sitä tietoa, käyttämään sitä hyödyksi näiden palveluiden järjestämisessä ja kehittämisessä ja myös tänne maakunnan tasolle ja tekemään yhteistyötä järjestötoimijoiden kanssa ja yksityisten yritysten kanssa, missä asiakkaita kulkeekin, niin keräämään sitä tietoa niistä olosuhteista ja tuomaan se sosiaalityön asiantuntemus mukaan tähän päätöksentekoon ja politiikkaan. Eli tämä on sosiaalihuoltolain olemassa oleva tehtävä, jonka merkitys tässä sote-uudistuksessa tulee entistä tärkeämmäksi. Tässä on Helsingin esimerkki, miten siellä on lähdetty niin kuin viemään tätä. Siellä on järjestelmästi mietitty systeemeitä, miten sitä tietoa sieltä asiakastyötä tekeviltä eri tahoilta saadaan, miten sitä hyödynnetään tilastoilla, tutkimustiedolla, että saadaan sellaista tietoa, jota päättäjätkin osaavat käyttää, ja miten sitten sosiaalisen raportoinnin kautta tuotetaan sitä sellaista tietoa, jota voidaan sitten eri virastoissa, eri päätöksenteossa käyttää, niin että saataisiin oikeasti sellainen yhteiskunta ja sellaiset toimivat mallit meille, missä huomioitaisiin näitä erilaisia ulottuvuuksia, mitä yhteiskunnassa sosiaalihuollon kentällä voi tulla, esimerkiksi asunnottomuuteen liittyen tai lasten asumisjärjestelyihin tai lastensuojelun tarpeeseen tai yksinäisyyteen tai moneen sellaisen asian, joilla on merkitystä, miten asioita ja kokonaisuuksia, palveluita kaiken kaikkiaan yhteiskunnassa järjestetään. No, tämä asia, että miten sosiaalityö ja sosiaalihuollon asiakas ja sosiaalipalvelut hyötyy tästä sote-uudistuksesta, niin tässä tulee monia elementtejä, mistä voidaan niin lähteä rakentamaan sitä parempaa tulevaisuutta. Yksi asia on tämä isot hartiat tälle työn vahvistamiseen, että maakunta ottaa sen järjestämisvastuun, niin se on monessa asiassa oikeasti sellainen niin kuin voimavara lähteä jakamaan ja kehittämään sitä työtä uudella tavalla ja vahvistamaan sitä tiettyihin teemuihin erikoistumista. Mutta sitten yksi asia, josta aika vähän on vielä keskusteltu, on nämä työllisyys- ja kasvupalvelut, joita tulee myös maakunnan tehtäväksi. Siellä on ihan suora linkki sosiaalityöhön, näiden pitkäaikaistyöttömien aktivoimiseen ja osallisuuteen liittyen. Eli meillä on mahdollisuus tämän rakenteen kautta löytää ihan uudenlaisia toimintamalleja. Tämä on varmasti sellainen työ, jota vielä ei olla ehditty lähteä kunnolla työstämään, mutta tämä malli tarjoaa myös kovasti uudenlaisia keinoja. Ja tämä on myös kysymysmerkki, tämä lähipalvelut, että kun digitalisaatio tulee yrityksiä, jotka lähtee innovoimaan, tuottamaan palveluita, niin tämä voi avata ihan uudenlaisia asioita, miten sosiaalihuollon tavoittaa niitä avun tarpeessa olevia henkilöitä. Ja sitten tämä, että tuonne sote-keskuksiin, vaikka siellä pääosin onkin terveydenhuollon palveluita, terveydenhuollon asiakkaita, niin sinne tulee jatkossa ne sosiaalihuollon ammatti-ihmiset, niin tämä on oikeasti myös semmoinen mahdollisuus, että meillä jatkossa siellä on aina ne sosiaalihuollon ihmiset, että me pystytään tavoittamaan ne apua tarvitsevat ihmiset sieltä ja opitaan käyttämään tätä rakenteellista elementtiä, mikä tähän uudistukseen tulee, niin hyödyksemme. Ja siinä tämä, että miten me tunnistetaan, miten siellä opitaan käyttämään näitä sosiaaliammattilaisia hyödyksi siellä sote-keskusten terveyspalveluihin painottuvassa kokonaisuudessa, niin tämä on aivasti varmasti yksi avainkysymys. Eli summa summarum, tämä ei ole valmis sosiaalihuollon osalta, ja sitä kautta me tarvitaan nyt tähän näiden alan ammattilaisten ja toimijoiden mielipiteitä ja näkemyksiä siitä, että miten me voitaisiin uudistua. On ihan itsestään selvää, että sosiaalihuollon täytyy uudistua. Kun yhteiskunta muuttuu, jos rakennet muuttuu, niin ei ne vanhat toimintatavat enää vastaa siihen. Et toki niitä hyviä elementtejä niitä täytyy tuoda sinne mukaan, mutta me tarvitaan nyt uudenlaista työskentelemistä, uudenlaista ideointia. Ja sitä kautta varmasti on tai itsellä kova luottamus näihin maakunnallisiin toimijoihin, missä on jo hirveän innovoivasti lähdetty viemään näitä uudenlaisia malleja, niin mä jotenkin uskon, että me myös löydetään sieltä näitä keinoja, miten me saadaan tästä sosiaalihuollonkin osuudesta vielä vahva. Mutta uutta asennetta tämä edellyttää ihan meiltä kaikilla tavalla uusin silmin tämän vanhan työn katsomista. Mutta näin lyhyesti sosiaalihuollosta. Joo. Tuleeko tästä kysymyksiä, tai sitten jos haluatte jatkaa, niin tässä on vielä Kirsi Varhila paikalla. Niin. Sulla on siellä. Jollain tässä näin, niin voi kokea, mutta olisi kirjallinen. Tämä on ehkä ihan niin kuin konkreettiselta tasolta lähes liikenteeseen niin kuin tätä valinnanvapautta, että jos nyt joku laitapuolen kulkija menee kaupungin hienoimpaan mehiläiseen, että mä haluan
että mut hoidetaan täällä seuraavan vuoden ajan ja hänellä on sitten vaikka minkälaista vaivaa kertynyt, niin hoidetaanko hänet niin kuin alusta loppuun siellä ja tehdään kaikki mahdolliset kalliit tutkimukset, että eikö se tule aika paljon kalliimmaksi kuin nykysysteemi? Mä ajattelin, mikä on päällä. Joo, tämä onkin mielenkiintoista, tai ei sinänsä edes mielenkiintoista, vaan käytännön totuutta, että Ruotsissahan Tukholmassa nimenomaan juuri kävi näin, eli nämä paljon palvelua tarvitsevat ehkä sieltä vähävaraisten lähiöistä, niin hakeutuivatko sitten Östermalmille niin kuin sinne palveluiden piiriin, eli tänne oikein hyvän osaston kaupungin osa. Ja kyllähän tätäkin on heitetty täälläkin, että onko se sitten Vuosaari Jakomäki, joka hakeutuikin Eiraan sitten tässä kohtaa, siis mikä on aivan mahdollista. Ja niin kuin tähän se asiakkaan valinnanvapaus juuri nimenomaan niin kuin perustuukin, ja myös sitten se, että mikään palvelutuottaja ei saa valita asiakkaitaan, eli pyritään sitä kermankuorintaa estämään myös sillä tavalla, että kun tulee palveluntuottajaksi, niin ilmoittaa, mikä kertoo etukäteen, mikä heidän asiakasmääränsä on. Jos asiakasmäärä on vaikka 5000 asiakasta tai 10 000 asiakasta, niin se pitää koko ajan niin kuin netissä sähköisessä netissä tieto siitä, että mikä heidän asiakasmäärä on ja paljonko he voi vielä tänä päivänä auttaa niin kuin asiakkaita vastaan. Että siinä mielessä se paljon palveluita tarvitseva, ehkä päihdeongelmainen ynnä muu, niin sitä ei niin kuin, palvelutuottaja ei voi valita, vaan pitää ottaa vastaan sitten. Ja jos ja kun hänen palvelunsa ovat kuitenkin sellaisia, jotka pystytään ihan siellä perustasolla kuitenkin tuottamaan ja tekemään, niin silloin sote-keskuksen pitää hänet siellä hoitaa ja ottaa vastaan. Mutta mikäli hänen palvelutarpeensa ovat niin erityisiä tai siellä on niin paljon sellaisia sosiaalihuollon palveluita, että hänen pitääkin lähettää ne sinne liikelaitokseen tai että se liikelaitoksen palveluyksikkö on siinä sote-keskuksen yhteydessä, niin silloin hänet voidaan sitten siirtää sinne maakunnan liikelaitoksen palveluiden piiriin. Mutta täällä on myös niin sanotut sanktiomaksut tai millä tavalla kapitaatiokorvaukseen varataan rahaa 4/5 siitä kokonaisbudjetista. Kerro, mikä on kapitaatio? Asiakaskohtainen korvaus niistä palveluista. Niin sinne jätetään pikkasen sitä maakunnallista rahaa, jolla maakunta voi palkita hyviä sote-keskuksia ja rangaista huonoja. Eli niin sanotut plus- ja miinusrahat sitten siinä kohtaa, jos ja kun sote-keskus väärin perustein lähettää asiakasta eteenpäin tai alihoitaa tahallisesti asiakasta. Mutta jos me lähdetään siitä, että meidän asiakkaat keskimääräisesti jakautuisi, mikä on ihan hypoteettinen, mutta jos näin nyt lähdetään, että siellä tulee niin kuin näitä paljon erilaisia palveluita tarvitsevia ja sitten meitä, jotka tälläkin huoneessa istuvat, emme juurikaan paljon palveluita tarvitse tai käytämään nekin työterveyshuollon palveluita tai meillä on jopa vara ehkä käydä joskus siellä ihan privaatti yksityiselläkin, niin siitähän tietyllä tavalla tasaantuu se, että asiakas, joka käyttää kerran vuodessa tai ei kertaakaan vuodessa sitä palvelua ja toisaalta asiakkaat, jotka käyttää useampia kertoja vuodessa, siitähän muodostuu sen palvelutuottajan niin kuin budjetin kokonaisuus. Eli tämän asemoiminen ja ennustaminen tulee olemaan hirmu vaikeaa, mutta tietyllä tavalla on jopa suotavaa, että asiakkaat valitsee erilaisia palveluntuottajia, eikä vaan niin kuin sen perusteella, että mikä on ollut tuo lähin palveluyksikkö. Tämän päivän ongelmahan on se, että vain 2% meistä valitsee palveluyksikön, eli nytkin me voidaan jo vaihtaa terveysasemaa, mutta 2% meistä vaan tekee sen, eli tämähän on se ongelma, että me emme tee niitä valintoja. Siis joo, voi jäädä tämän ihmisen hoitamaan mehiläisen tappioksi, mutta sitten taas mehiläinen voi hoitaa mut kerralla kuntoon sitten tilanteessa, jossa joku toinen palvelutuottaja käyttää siihen 3 kertaa. Joka pelkkää mehiläisen voittoa. Tai se, että mä oon valinnut mehiläisen palvelun tuottajaksi, enkä tarvitse mehiläisen palvelua kertaakaan vuodessa. Se on pelkkää plussaa mehiläiselle. Mutta varmasti vielä tuollainen asiakas on sellainen, joka saa palveluja sekä suoran valinnan yksiköstä että sieltä maakunnan liikelaitokset. Siinä väistämättä tulee niitä pitkäaikaisia sosiaalipalveluita ja myös sellaisia erikoistuneita päihde- tai mielenterveyden liittyviä konsultaatiohoitoja, mitkä jää on siellä maakunnan liikelaitoksen tuottamina, että tämä on näitä henkilöitä, joilla se tämä palveluohjauksen merkitys tulee jatkossa olemaan entistä suurempi, että joku pysyy siinä kokonaisuudessa mukana ja tukee, että ne tarvittavat palvelut sitten joka puolelta saadaan ja ne menee niin kuin linjakkaasti samaan suuntaan. Onko tämä toinen mikki toimimassa?
Juu, hei Päivi Pajo STT:stä. Haluaisin kysyä tuosta terveyspuolen asioista ihan sen verran, että tästä henkilökohtaisen budjetin käsitteestä tai ajatuksesta, että mikä siinä on se, jos potilaan odotusarvo meneekin pieleen ja se tarvitseekin paljon enemmän hoitoa, vai miten tämä joustaa? Mikä siinä on se ajatus? Sitten on tavallaan toinen kysymys olisi tästä alihoitamisesta, eli miten sitä aiotaan kontrolloida, että ihminen ei jätetä ihmistä hoitamatta ilman, että tuleeko siitä joku pitkä valitusprosessi, jonka jälkeen ihminen pääsee myöhemmin ehkä jonnekin, vai miten sitä kontrolloidaan, että ihminen saa riittävän hoidon? Niin, henkilökohtaisen budjetin osalta se ei ole siis missään nimessä vaan terveyspalveluihin, vaan mitä suurimmassa määrin näen se kyllä enemmän sosiaalipalveluihin kuin terveyspalveluihin. Eli henkilökohtainen budjetti, jos ajatellaan, että todennäköisesti sitä tulee käyttää suurimmaksi osaksi meidän vammaiset, jotka tänäkin päivänä käyttää monia eri palveluita ja erityisesti sosiaalihuollon palveluita, siellä on erilaisia asumispalveluita, kuljetuspalveluita ja muita, ja sitten ikäihmiset on varmasti toinen suuri ryhmä, jolle henkilökohtainen budjetti, jossa on niin monentyyppisiä palvelukokonaisuuksia niin mukana. Ja sitten se, kun keskimäärin se lasketaan se vuositason palvelutarve, se lasketaan nykyisin julkisin hinnoin, niillä lähdetään liikkeelle, se tietysti kehittyy myös se järjestelmä sitten. Eli sen, jos ja kun siinä havaitaan, että se on liian alimitoitettu, niin siellä on pykälässä se mahdollisuus, että jos on niin kuin, en muista suoraan millä se ulkoa menee, mutta että arvioitu väärin sen suuruus ynnä muuta, niin asiakkaalla on oikeus sitten reklamoida siitä ja saada siihen muutoksia. Eli kyllä tämän tyyppinen asemointi sinne on otettu huomioon. Mutta sitten sen alihoidon, kukaan tuskin valittaa ylihoidosta, no siitäkin voi ehkä valittaa, mutta se alihoidon mahdollisuudet, mitä sinne on, niin, meillähän tulee sitten huolimatta, meillä on edelleen valvontaviranomaiset, niin kuin meillä tänäkin päivänä on, ne eivät katoa yhtään minnekään, päinvastoin avin ja valviran päällekkäisyyksiä tullaan yhdentämään, eli tulee jatkossa olemaan yksi valvova viranomainen, valtakunnallinen valvonnan viranomainen, jolla on alueelliset toimipisteet, eli he tulevat siellä edelleen olemaan. Edelleen on muistutusmenettely sinne toimintayksikkö olemassa, eli jälleen kerran se lainsäädäntö, joka meillä muutenkin on olemassa. Ja sitten se, joka nyt sitten, kun totesin, että valinnanvapauslainsäädäntö on keskeneräinen, niin sinne ollaan tekemässä myös sitä asiakkaan tai potilaan tai toki myös hänen omaistensa mahdollisuutta tavalla tai toisella saattaa maakunnan tietoa, että on ollut tämmöisiä alihoitotilanteita, ellei valvontaviranomainen sitä tee. Ja toisaalta myös se, että maakunnalle tulee itselleen myös aika vahvat valvontavelvollisuudet niitä palveluntuottajia kohtaan. Eli palveluntuottajan pitää aika usein raportoida siitä omasta toiminnasta ja toisaalta maakunta saa tehdä tarkastuksia ynnä muuta sinne palveluntuottajan toimipisteisiin. Eli on pyritty niin kuin varmentaa myös tätä puolta. Kysyisin Kirsi Varhelalta tästä suoran valinnan palvelutuottajien korvauksista. Ja tässä valinnanvapauslakiluonnoksessahan oli määritelty, että tämä kiinteän korvauksen osuus olisi vähintään 80%. Onko niin, että näitä kansallisia tarvetekijöitä, niiden painokertoimia ei ole vielä määritelty, vaan THL määrittelee ne jossain vaiheessa? Ja onko mahdollista, että tätä kiinteän korvauksen osuutta laskettaisiin vielä tästä 80% esimerkiksi suun terveydenhuollon osalta? Ne THL:n painokertoimet, niin kuin tuossa rahan jaossa maakunnalle, ne on olemassa olevia painokertoimia tänä päivänä. Eli niillä samoilla painokertoimilla jaetaan valtionosuudet tällä hetkellä kunnille. Eli ne THL:n tutkimukseen perustuvat painokertoimet ovat olemassa jo tälläkin hetkellä, ne, jotka perustuvat niihin kansansairauksiin ynnä muuta. Eli se raha, joka jaetaan maakunnalle, on näistä ripoja. Siellä on se ikä. Ja sitten se väestön määrä, josta merkitsevämpi on ehdottomasti ikä kuin väestön määrä. Ja sitten sieltä tulee vähän eri ikäkausittain myös sitä, että meidän vanhusväestö on kustannuksista suurinta aiheuttavaa, myös niin kuin se pienet lapset, mutta me työikäiset ollaan sitä kaikista vähiten kustannuksia aiheuttavaa kokonaisuutta. Ja sitten siellä on näitä olosuhdetekijöitä, Rehula taisi sanoa tarvetekijöiksi niitä, eli
eli niitä näitä saaristoisuikkia, kaksikielisyyksiä, harvaan asuttuja alueita ja tämän tyyppisiä tekijöitä sitten vielä. Mutta se suurin potti on, noin 90% tulee niin kuin sillä ikä- ja tarvetekijöillä, eli sillä sairastavuudella. Eli tämä on se suurin. Ja tällä perusteella maakunta saa rahansa, mutta sitten taas se palveluntuottaja, joka saa sen kapitaatiokorvauksen, eli se per asiakaskorvauksen maakunnalta, siihen kapitaatiokorvaukseen voidaan käyttää tämän maakunnan rahasta 80%, joka tarkoittaa siis sitä, että sinne jätetään sitä välysvaraa sitten siihen, tähän ei, nyt mä sanon väärin, ei koko maakunnan rahasta, vaan siihen, mikä on tässä yhtiöitetyssä sote-keskustoiminnassa olevassa rahoituksessa, jonne maksetaan siis kapitaatiokorvausta. Kun maakunta arvioi sen kokonaisbudjetin, mikä X-määrä se on, niin siitä 80% varataan niin kuin tähän asiakaskohtaiseen kapitaatiomaksuun sille palveluntuottajalle, ja sinne jätetään siihen budjettiin se 20% sitä välystä, missä voidaan tehdä sitten sitä, että jos se palveluntuottaja on ylittänyt laadullisesti ynnä muulla tavalla sen palvelutoimintansa, se voi saada plusbonuksia, tai jos ja kun se toimii huonosti, sitten voidaan jatkossa vähentää sen kapitaatioon. Ja se korvaus sitten taas, minkä se palveluntuottaja voi saada, niin tällä hetkellä meillä on niin kuin niitä kokeiluita meneillään 5 paikkakunnalla, Jyväskylässä, missä Tampereella, Hämeenlinnassa, nyt en muista suoraan niitä ulkoa, ne kulkevia palvelusetelikokeilun nimillä, ja siellähän on hyvin erityyppisesti nyt sitten hahmotettu sitä, että millä tavalla se palveluntuottaja voi saada korvauksia. Me saadaan sieltä äärettömän hyvää kokemusta siitä, että millä tavalla se korvaus on kohdentunut ja mistä korvauksista palveluntuottajat ovat olleet kiinnostuneita ja millä korvausmäärillä esimerkiksi palveluntuottajat ovat lähteneet liikkeelle. Jyväskylässä odotettiin melko pitkään, että lähtikö kukaan palveluntuottaja mukaan heidän valinnanvapauskokeiluunsa, kunnes sieltä nyt sitten yksi lähti. Mutta siinä logiikka taas menee näin, että nämä summat ovat nyt sitten peräisin Espoosta, jossa Espoossa on muutaman terveyskeskuksensa, terveysasemansa kokonaan ulkoistanut yksityiselle palveluntuottajalle. Ja siellähän Espoo maksaa esimerkiksi meistä työssäkäyvistä noin 100 euroa per vuosi, mutta maksaa vanhuksista lähes 500 euroa per vuosi ja lapsista vähän alle 300 euroa per vuosi. Eli se menee myös tämän ikä- ja tietyllä tavalla ikä- ja tarveperusteisuuden mukaan myös se palveluntuottajan saama kapitaatiokorvaus siitä asiakkaasta. Ja näitähän, nämä on ihan yksittäisiä, älkääkö ottako näitä yksi yhteen, näin ne tulee menemään, vaan näitähän arvioita me tehdään nimenomaan se palvelusetelikokeilun perusteella ja arvioidaan ja tehdään sitä laskentaa, että mihin suurin piirtein ne korvaukset pitäisi maakunnissa asettua. Ja ne voi asettua ja asettuukin eri maakunnissa eri tavalla. Mehän tiedetään, että Suomi on sairastavuudeltaan ja palvelutarpeeltaan hyvin erilainen. Eli Itä- ja Pohjois-Suomi palvelutarpeet ovat paljon suuremmat kuin täällä etelässä, jossa meillä on nuori, työkykyinen ja terve väestö. Samaten Länsi-Suomi. Länsi-Suomi tosin käyttää tällä hetkellä enemmän rahaa kuin mitä heidän palvelutarpeensa edellyttäisi tällä hetkellä niiden palveluiden tuottamiseen. Me tiedetään tätä kaikkea tietoa, että miten tämä menee, ja siksi yritetään katsoa tätä myös maakuntapohjaisesti, ja maakuntien tarpeetkin on pikkusen erilaisia, mutta yritetään tehdä semmoista estimointia siitä, että mikä se kapitaatiokorvauksen suuruus voisi olla. Mutta se on vielä ihan kesken. No, se oikeastaan toisi. Semmoista asiaa olisin kysynyt vielä, että sinne maakuntaahan valitaan ensi tammikuussa vaaleilla se maakuntavaltuusto, johon todennäköisesti tulee valituksi niin kuin kuntien nokkamiehiä ja naisia, jotka ovat tunnettuja ja vielä erityisesti kasvukeskusten ja keskuskaupunkien niin tunnetuimpia ihmisiä. Minkälainen luotto täällä pääkallopaikalla on siihen, että sinne tulee semmoista porukkaa, joka oikeasti tietää, mistä ne on päättämässä, koska tämä nyt ei ihan yksinkertainen asia ole, ja kuntien tasolla tämä sosiaali- ja terveysmenojen päättäminen on ollut aika paljon yksinkertaisempaa, vaikka toki yhtä kallista kuin tämäkin suhteessa. Joo, ja sitten kun se tulee kuitenkin olemaan vielä niin kuin erilaista, kun se maakunta sitten jatkossa on se järjestäjä, ja tuottaja on se maakunnan liikelaitos, ja sitten ne lukuiset
sote-yhtiöt, joita siellä on myös on palveluiden tuottajia. Eli se, mitä vaaleilla valitaan, maakuntavaaleilla silloin tammikuussa 18, valitaan järjestäjiä. Eli pitäisi olla vahva järjestämisosaamisen kyky. Eli miten se maakunnan palvelustrategia tehdään, miten se palveluverkko sinne laaditaan, mitä on ne edellytykset, mitä siltä palvelutuotannolta edellytetään, jotta kun tiedetään, mikä maakunnan asukkaiden palvelutarve on, niin se palvelutarve tulisi kustannustehokkaasti, mutta vaikuttavasti tyydytettyä ja täytettyä. Ja nyt se, että miten niin kuin ihan oikeasti varmennetaan se, että meillä on niin kuin osaava luottamusmiesjohto, luottamusmies, maakuntavaltuusto, hallinto siellä, joka ymmärtää tämän järjestämisen kokonaisuuden, eivätkä lähde näpelöimään sinne tuotannon puolelle, koska sitähän meidän luottamusmiehet haluaa nimenomaan tehdä. Sehän on sitä mukavampaa puuhaa. Tämä vaatii pikkusen enemmän niin kuin strategista ajattelua ja johtamista, tämä järjestämisen kokonaisuuden hallinta. Mutta tämä vaatii myös, niin kuin Tuomas tuossa peräänkuulutti, myös äärettömän hyvää johtamista siellä maakunnassa. Että siellä on niin kuin pätevät virkamiehet, jotka osaa ihan oikeasti näiden luottamusmiesten kanssa tehdä heille niin kuin järjelliset, järkevät, strategiaan perustuvat niin kuin järjestämiseen liittyvät tehtävät ja kokonaisuudet ilman, että lipsutaan sinne tuotannon saatamisen puolelle. Eli tämä tulee olemaan äärettömän suuri muutos ja siihen nähden sitten se, että kun me ollaan tietyllä tavalla se järjestäminen ja tuottaminen on ollut koko ajan niin kuin yhdessä siellä kunnassa. Niin miten sieltä valikoituu ne loistavat poliitikot, maakuntapäättäjät sitten sinne maakuntavaltuustoon, jotka ymmärtää tämän eron, että mitä siinä ollaan tekemässä. Äärettömän hyvä kysymys. No niin, kiitoksia teille tästä kiinnostuksesta, kun tulitte tänne kuulemaan. Ja seuraava tilaisuus järjestetään 10.3. tässä samassa paikassa. Ja erityisteemana on valinnanvapaus. Pureudutaan vielä lisää siihen, koska se kiinnostaa tosi paljon. Ja se löytyy tuolta alueuudistusfiistä se koko tämän vuoden ohjelma ja myös löytyy tuolta Twitteristä linkki sinne, niin sieltä voi katsoa. Kiitoksia.